Suomi on maailman mestari. Se on taas kerran kuultu ja taas kerran ollaan täällä lähetyksessä. Mitäs kuuluu, Samu, näin Olympiaviikon alkajaisissa? No kiitos, Janne. Kiitos kysymästä. Hyvää kuuluu. Niin kuin sanoit, niin 4. päivä tärähtää. Oliko niin, että curling käyntiin 4. päivä ja 6. päivä sitten niin kuin noi avajaiset? Kyllä, eli curlingilla kaikkien rakastamalla lajilla lähdetään liikkeelle. Mutta siis mulle kuuluu hyvää, mitä sulle kuuluu? Ei mitään tämmöistä talvista rientoa tässä mennyt. No aika sama. Kyllä on nauttinut pakkasesta. On paljon puhuttu siitä, että kun ei ole enää kunnon talvia. Silloin kun me oltiin lapsia, niin silloin oli joka talvi -30 ja lunta oli, niin ollaan saatu ne takas vihdoin. Mutta mullekin kuuluu siis tosiaan hyvää, mutta pakko sanoa, että tämä heti alkoi, että mä sain meidän varmaan ahkerimmalta kuulijalta lahjan tässä vähän aikaa sitten. Itse asiassa viime viikonloppuna sain sen käteeni, eli tällaisen leijonakellon. Herran aika. Joo. Näytä tohon kameraan. Mä käyn tuosta näyttää kameralle. No näytä. Siis leijonakello. Wow. Tommonen oli löytynyt jostain, niin tämmönen leijonakello. Tässä on siis toi Suomen, mikä maajoukkojen paidassakin on toi tollanen logo. Ja sit siinä on hauskaa, että toinen viisari on tollanen maila. Ja sitten sekuntiviisarissa on tällainen ihan pieni kiekko. Okei. Joo. Mistä oli siis huutokaupasta, kun sanoit, että löytyi tämmöinen kello? Joo, Facebookin jostain oli ollut ryhmässä ja siellä oli kattonut, että nyt tuli muuten erikoinen kello ja sitten ollut silleen, että kyllähän Kultaleijonan juontajalla pitää ehdottomasti olla jääkiekkoaiheinen kello. No mä oon kyllä samaa mieltä, että hieno lahja. Kiitos lahjan antajalle siis ja kyllä, eli onnittelut sinulle. Kyllä, kiitos. Mutta tosiaan olympialaiset alkaa tällä viikolla ja Olympiatulihan on lähtenyt käyntiin tai matkallansa 26.11. Saapuu kohta sinne, mutta tiedätkö kuka oli ensimmäinen, joka kantoi Olympiatulta? En kyllä tiedä, siis ensimmäinen ihminen. Niin. Pitäisikö voiko mä tietää sen niin kuin arvaamalla? Et sä voi tietää sitä. Eli se ei ole mikään semmoinen, siis kun tää on ollut joskus ihan, en mä tiedä. Kreikkalainen soutaja Petros Gadaitsis. Niin mä menisin sanoa, että Putros Kalju, mutta se oli eri. Mutta kyllä, eli se on lähtenyt 100 päivää. Anteeksi, nyt mä sekoilen. Mutta siis joo, tosiaan on lähtenyt ja 6. päivä se sitten saapuu siellä avajaisissa aina sinne stadionille. Eikö se näin yleensä mene? Joo. Mun on pakko muuten sanoa, että mä en edes ajatellut siis sitä, että kyllähän totta kai talviolympialaisetkin on se olympiatuli, koska nyt miettii noita hetki sitten olleita Ranskan, eli Pariisin olympialaisia, kesäolympialaisia, niin siellähän se oli spektaakkeli, siellä oli se kaikkea sitä parkouria muka meni se soinnukantaja, ja sitten siellä oli se toi Goira veti sen metallibiisin siellä avajaisissa ja kaikkea makeet. Joo, no varmaan jotain vastaavaa nähdään nytten tänäkin vuonna. Sulla on aina tämmöisiä mielenkiintoisia olympiafaktoja. Kyllä. Niin mun on pakko nyt sulle heittää tämmönen mielenkiintoinen juttu. Oletko huomannut? Ja mä kerron sulle nyt heti, kun mulla toimii vaan tää tässä kun... No nyt lähti toimimaan. Koska talviolympialaiset, niin mistä puhutaan nyt, Milano, Cortina, olympialaiset, niin tämmöinen mielenkiintoinen juttu. Huomasin siis itse, kun tutkin vähän Kultaleijonan kästiin liittyen, niin kuuntelepa tää ja sanoppa, toimiiko tää? Mä en mene ihan kauhean kauas, mutta mä luettelen sulle olympialaisia 80-luvulta, missä kohtaa mä oon syntynyt. Sarajevo 84, Calgary 88. Mä kysyn ekana tämän, mitä tapahtui Calgaryssa vuonna 88? En tiedä. No Leijonat hankki sieltä ensimmäisen olympiamitalin, hopeaa vielä. Aivan. Mutta sitten tämä menee musta hassuksi. Calgary 88, Albertville, Ranska 92 ja Lillehammer 94. Mikä ei täsmää, Janne? 92 ja 94. Mikä ei täsmää? Puhutaan olympialaisista. Siinä on 2 vuoden väli. Niin. Arvaa, mitä tapahtui siinä kohtaa. Mä selvitin tämän. 92, 94. Niin. Mä synnyin 93. Siinä välissä. Eli sen takia. En tiedä, kerrohan mulle. Siinä kohtaa tavallaan tämä, mä en tiedä mikä olympiaorganisaatio päätti,
että kesäolympialaiset ja talviolympialaiset ei olekaan enää samana vuonna. Ai ne oli ennen saman vuonna? Kyllä. Okei, Joo. Enpä tiennytkään. Joo, eli tavallaan tuossa välissä sitten sen 92 vuoden jälkeen niin päätettiin, että ne saadaan eri rytmiin niin, että sitten Lillehammer oli 94 talviolympialaiset ja sitten tavallaan siitä saatiin se rytmi käyntiin, että ne ei enää ole sitten saman vuoden aikana. Okei, enpä tiennytkään tällaisesta. Joo. Erikoinen. Katsoin nimittäin semmoisen Leijonien niin kuin olympia tavallaan tämän organisaation tekemän YouTube-videon, missä Suomen olympiakultaa, niin siinä näytettiin niitä Suomen saavutuksia 88 ja sitten oli yhtäkkiä se 94, sitten rupesin laskemaan, että hetkinen, että siinä on 6 vuotta. Niin, että mitä tämä niinku niin. on. Okei, aika jännä. Mutta haluatko vielä jatkaa tästä? Ei, tämä oli vaan tämmöinen pieni knoppi, jos ette jengi tiennyt. Joo, mutta siis todella hyvä knoppi, koska en todellakaan tiennyt, mutta siellä avajaisissahan on myös aina. No siellä on ne kaikki urheilijat tulee sinne niin kuin maidensa kanssa ja kantaa lippua. Tiedätkö, kuka kantaa lippua Suomen lippua siellä avajaisissa? Onko se yksilöurheilija vai joukkueurheilija? Joukkue siinä on 2. Okei. No siinä täytyy olla tietenkin meidän hiihtäjä, mestari, ministeri, kanisteri, eli Iivo Niskanen toinen. Ja sitten se on yksilöurheilija. Ja sitten siellä on sen täytyy olla joku nainen, niin siellä on sitten naisten, se on Susanna, mikä se on? Tapani vai? Tapani. Ei ole kumpikaan. Lippua kantaa Leijonien puolustaja Mikko Lehtonen. Mm-hmm. Kyllä. Ja Lehtosen rinnalla Suomen lippua kantaa maastohiihtäjä Krista Pärmäkoski. Onko Pärmäkoski olympialaisia? Oletko lopetti? No nyt on. Tosiaan, ja 103 urheilijaa lähtee Suomen joukkueessa nyt olympialaisiin, ja Mikko Lehtonen ja Krista Pärmäkoski johdattavat heidät sinne. Muistatko, kuka kantoi viimeksi? Ei sit pienintkään käry. Valtteri Filppula. Ei kun nyt muuten, joo. Kantoiko se yksi vai oliko silläkin joku tämmöinen aisapari? No nyt mun mielestä se kantoi yksin, mutta jos oli joku, niin pahoittelemme virheestä. No ei silloin. No pärmis. Niin, mutta aika hieno kunnia-asetus mun mielestä Lehtoselle. No aika erikoinen. Siis en olisi ajatellut, mutta toisaalta joo. Mutta kuka on Suomen kapteeni? Oletko miettinyt sitä? En, mutta mä aloin niinku miettiä, mä sanoin, että se on Granlund. Mä sanoin se joka tapauksessa, että se on Granlund. Se on varmaan Mikke, joo. Mutta onkohan Lehtosella A kuitenkin rinnassa? No siis sehän nyt oli tuossa kevään, siis viime kevään. MM-kisoissa kapteeni. Ja onhan se nyt selkeä tämmöinen luottopelaaja, siis Pennasen. Niin, kyllä. Voi olla. Niin ihan hyvin voi olla. Mutta avajaisista, jos ei sen enempää, mulle ne on vähän ollut sellaiset, että no oon kattonut, jos satun olemaan TVn ääressä, mutta ei herätä silleen sen erikoisempaa ihmettelyä. En ole myöskään vielä nähnyt uutista siitä, että minkälaiset Suomen nämä tällaiset kisa-asut tulee olemaan, mutta eipä sekään nyt oikeastaan ihan hirveästi kiinnosta. No en ole mäkään kyllä siis mä katon avajaisia, jos nyt sattuu niinku silleen, että mä oon telkkari ääressä, niin totta kai katon. Ja katoin siis just toi mainitut siis Pariisin olympialaiset, sen takia mä tiesin, että Goira soittaa siellä, niin mä halusin nähdä tämän tämmöisen niinku metallimusiikin tulemisen mainstreamiin tietyllä tavalla. Mutta niin onko se aina se maalainen sitten se bändi tai artisti, joka siellä vetää? Onko Goira Ranskasta? Siis on, mutta siis siellähän oli monta eri artistia. Se oli niinku yksi niistä, siellä oli jotain räppäreitä ja kaikkia, joo. Tuleekohan Moneskin sitten Italiassa? No ei huono heitto. Tai sitten joku, tiedät sä, Pavarotti. Eikö se Ildivo. Se on sikaa jo. Sitten olisi se, mikä se basket. Eikö mikä se oli? Basket. Ai baseball. Niin. Eikö se ole saksalainen? Joo. Jännityksellä odotetaan. Mitä tapahtuu? Nähdäänkö Il Divo lavalla? Arvaa, kuka sitä ei näkisi lavalla. No se, en mä muista nyt sen nimeä. Se oli vittu huono puujalka, mutta se sokea opera-laulaja italialainen. Mikä se? Sano nyt. Se on kans Pavarotti ja sitten oli se. Ei perkele, mä katson sen kohta. Joo. Mutta en tiedä, mutta toivottavasti ne on saanut sen stadionin sentään valmiiksi ennen näitä avajaisia.
koska nyt kun odotellaan sun Googlasta, kuka tää oli tää sokea italialainen oopperalaulaja. Andrea Bocelli. Bocelli, onko niin? Niin. Se on muuten hyvä. Kyllä. Oon kuunnellut. Mutta se ei näkisi. No ei, mutta ehkä tuntis fiiliksen. Mutta eilen näin kuvia jäähallista. No mä olin just, tiedätkö, varmaan samaa uutista luettu. Anna mennä vaan. Joo, niin itse asiassa tuolta Twitterin eli X:n maailmasta niin kattelin sitten, joku oli laittanut sinne kuvia sieltä, niin kyllä on huolestuttavan näköinen, koska siis naisten lätkähän alkaa siellä, oliko se 5. päivä? Kyllä. Eli keskiviikkona, torstaina. Joo. Niin alkaa, ja siis siellä maalattiin vielä kattoa, tai niitä sisäkattoja, ja vessat oli aivan järkyttävässä kunnossa, ravintolat oli siis täynnä laatikoita ja kaikkea, siis mä kyllä itse silleen viittavaille valmis tapahtumatuottaja ja muuta, en toki tiedä, voi olla, että se on erilaista, mutta jotenkin mä ajattelin, että kun noin iso tapahtuma on, niin kyllä se nyt edellisenä viikonloppuna pitäisi olla siinä kunnossa, että siellä, tiedätkö, ravintolaissa jo misataan valmiiksi niin kuin annoksia ja silleen, että siellä ei ole enää mitään muuta kuin vähän siivotaan. No ajattelisin itsekin näin, mutta siis mä kanssa ymmärsin silleen, että mä luin itse asiassa, ei ole katsottu samaa, mä luin Ilta-Sanomien uutisen, mikä oli varmaan perustunut sitten ehkä tähän, mutta siis se, että siellä on niin kuin ainakin 5 viikon edestä tekemättömiä töitä ja käytännössä 5 päivää siihen, kun se alkaa niin kuin tapahtua. Niin, että aivan käsittämätöntä jotenkin. Ja nythän siellä oli aluksi siellä oli joku sellainen mediakuutio, mistä ei edes nähnyt kukaan niin kuin mitään, että se oli joku sellainen aivan jostain kolmosdivarin niin kuin hallista käyty varastamassa. Ja nyt sinne oli saatu se kunnon isompi sellainen mediakuutio. Se oli Jumbotron. Joo. Ja sitten mitä siellä oli, että 2200 paikkaa vähemmän, mistä me puhuttiin viimeksikin. Kyllä. Mutta oli hyvä pointti se, että mitä käy niille, jotka on ostanut ne liput, niin. Kun nehän on jo niin kuin myyty aikoja sitten. Että onko ne silleen vaan, että sori, että sulla on, että me ei saatu tätä valmiiksi, niin sä et nyt pääse tänne. No jotainhan siinä hassua käy. Eihän siinä mitään niinku, siis jotainhan siinä tulee tälleen niinku tehdä, että se hyvitetään totta kai, mutta ei se nyt eihän se hyvitä mitään. Niin. Mieti, että sä oot oikeasti vaikka intohimoinen jääkiekkotyyppi. Niin. Sitten sä tiedät sen, että nyt tulee ekaa kertaa NHL-pelaajat, ties kuinka moneen vuoteen. Puhutaan vielä McDavidista, McKinnonista, tällä hetkellä maailman parhaasta pelaajista, Makar. Vähän siisti päästä katsoa olympialaisissa. Ja sitten silleen, että hei, et päässyt, kun piippuhyllypaikat ei riittänytkään. Niin, kyllä. Aivan käsittämätön tilanne. En mä siis vaan voi ymmärtää, että miten niin monta virhettä on pystynyt jo syntyä näiden niin kuin rakennusvaiheiden aikana. Se oli ensimmäinen oli se just se, että se oli se kaukalo liian pieni. Sehän on metrin lyhyempi. Kyllä. Ei muuta, se on ihan ok, mutta sitten se jää. Siellä oli tullut siis harkkapeleissä, niin sinne oli tullut reikiä sinne jäähän ja siitä oltiin jäädytetty uudestaan sitä. Että miten, onko se liian lämmin se halli, jäätyykö se kunnolla vai onko se vaan, että ne on niinku tehty huonosti? No mä kuulin siis urheilukästissä, ne puhui just tästä jäästä. Ja siellä joku suomalainen jätkä oli ollut pelaamassa, siis tyyli jotain jotain sarjaa. Ne oli käynyt pelaamaan niitä pelejä. Niin se sanoi, että se oli vaan just pantu päälle, niin se oli vielä niin ohutta se jää. Niin. Et hänen mielestään tietenkin pelaajana ei nyt ole mikään jäädyttämisen asiantuntija tai tälleen, mutta sanoi, että hän ajattelee ihan maalaisjärjellä, että se johtui siitä, että se oli vaan liian ohut. Niin, että sinne ei kerran tulla kerrosta niin, vaan. Niin. Joo, aivan. Joo, se on ihan mahdollista ja voi olla, että kaikki menee hienosti, mutta kyllä silti huolestuttavalta näyttää. Ja tämähän on muutenkin Yle oli uutisoinut tästä, että olympialaiset ovat historiallisen leväällään. Milano Cortinan olympialaiset kilpaillaan Kainuun kokoisella alueella. Olympiahenki on kadoksissa ja liikennejärjestelyt huolestuttavat. Niin siis sinnehän ei ole mitään niin kuin näille, kun tämä kisapaikat, niin jossa täällä oli laitettu niin kuin maan kokoon, niin oliko se niin Slovenia tai Israel, niin ne on niin isolla alueella. Joo. Että 22 neliökilometriä ja sitten ne kaikki tiet, niin nehän on sellaisia vuoristoteitä, mitkä menee niin kuin vaan ylös alas ja serpenttiiniin. Ei me junia, ei me busseja, ei me niin kuin mitään. Totta kai siellä on varmaan jotain olympiabusseja järjestetty, mutta eihän se poista sitä, että se tiet on niin kuin. Ja sitten jos ne on tosi pikkuteitä, niin minkälaiset ruuhkat sinne saa aikaiseksi? Kyllä. Niin jotainhan tästä tulee, jotain tällaisia, että ollaan myöhässä niin se on fakta jo tässä vaiheessa, että nämä ei varmasti tule menee putkeen, niin kuin kaikilta osin. Ja järjestelyistä ihan varmaan tulee sanomista. No mä en epäile ollenkaan. Mun mielestä toi Seppäsen Esko sanoi
tuossa urheilukästissä, että hänhän on siellä jollain niin kuin duunireissulla. Niin se on niin kuin yli 40 kilometrin matka siitä, missä niiden hotelli on, sinne kisa-alueelle. Eli se ei ole tavallaan turisteillekaan mahdollista tämä, varsinkin jos ne rupeaa järjestää kyytejä sun muita. Et se on vähän eri juttu, kun sä oot jossain vaikka Lillehammerissa. Niin. Missä tavallaan sit sä niinku oikeasti yövyt siinä ihan vieressä ja siellä on niinku tavallaan fasiliteetit kisaturisteille, koska eihän olympialaiset ole mitään ilman niitä siis vaikka katsojia, mitä on niinku lätkäpeleissä. Katoin Suomen missä Suomi voitti kultaa korona-ajan kisat. Niin pikkusen aneemisen näköistä, kun siellä ei ollut yleisöä. On pikkusen, kun siellä on vedetty sellaiset verhot vaan niiden tuolien päälle. Ja tästä niin kuin aasinsiltana myös siihen, että jos ei siellä ole sellaisia kunnon kisakyliä edes missään. Niin. Se, että kaikki on levällään ympäriinsä, niin just tämä, että mitään niin kuin tunnelmaa siitä olympialaisista ei saada. Ja se, että urheilijat ei ole niin kuin yhdessä, mikä on varmasti ollut se, senhän takia siellä on jaettu niin kuin tuhansia ja tuhansia kortsuja aina jokaisessa. Kyllä. Ja tehty niitä pahvisänkyjä, että ei säästytään kaikelta tällaiselta. Mutta se myös, että onko siellä sitten niinku yleisölle, ja jos ei, tuskinhan siellä on mitään, koska ne hotellit on siellä 40 kilsan päässä. Kyllä. Niin ethän sä vois siitä baarista olla silleen, että no niin, että nyt taksi alle ja 40 kilsaa, tai voit varmasti olla, mutta kyllähän se vie sitä tunnelmaa. Sehän näissä on kaikissa hiihtokeskuksissa ja muissa aina siistiä, mä vähän nyt vertaan niihin, koska se eletään siinä yhden vaikka rukalla, niin siinä on ne hotellit, siinä on ne mökit ja kaikki, ja sitten siinä on piste, tai ihku, tai mikä tahansa. Niin sehän tuo sitä tunnelmaa, kun kaikki on siellä omissa, niin nyt kaikki on levitelty ympäriinsä. Niin en kyllä. Niin, no siis sitten ainoa vaihtoehto on se, että jos vaikka jossain että saadaan rakennettua se silleen, että siellä jäähallin alueella on sitten se jäähalli tavallaan kupla. Niin. Ja sitten siellä laskettelualueella, missä on hiihdot sun muut, niin sitten siellä on se tavallaan se semmoinen niinku muu kupla. Niin, mutta kyllähän se hajoaa vähän niin kuin, toisaalta me puhuttiin viimeksi myös siitä, että ne surfiskabat oli jossain Tahitilla ja ne kesäolympialaiset oli Ranskassa. Niin, mutta se oli myös ainut. Kyllä, no niin, joo, kyllä. Niin. Ehkä se on vähän silleen, tai mun mielestä sitä ei voi oikein verrata, koska se oli ainut, mikä oli niin kuin, ja tokihan niitä on siis ympäri ämpäri, ei nyt kaikki on vierekkäin, mutta ei ole ehkä sellaista keskittymää nyt samalla lailla kuin aikaisemmin. Ja tätä on siis, kansainvälinen olympiakomitea on sanonut, että tämä korostaa kestävää kehitystä. Ja sen takia nämä on niin levällään. No, ehkä, mutta ehkä se on enemmän siitä, että niitä paikkoja ei välttämättä ole myöskään ihan vierekkäin. Niitä ei ole mitään sopivia. semmoista. Niin. No kyllähän toi kuulostaa enemmän siltä, että ei ole vaan siis saatu tavallaan sitä sellaiseksi, mitä ehkä toivotaan tai halutaan. Niin, että se on joku semmoinen niin kuin yksittäinen paikka. Eihän Suomessakaan välttämättä, no onhan meillä Lahdessa, kun meillä on, niin kuin, eikö siellä käytännössä kaikki ole sit siellä alueella? Niin. Eikö se ole? On. Ja kyllähän niitä nyt rakennetaan. Ja siis kyllähän nyt varmaan Suomessa, niin oishan se pitkä. En mä usko, että se niin kuin, kyllä mä jotenkin veikkaisin, että jos Suomessa pelattaisiin, mä luulen, että on liian pieni maa ensinnäkään, että me voitaisiin pitää niitä. Mutta niin. Ehkä yhteisenä sitten jonkun Ruotsin kanssa tai Ruotsi, Norja, Suomi. Joo. Tai joku Latvia, Liettua. Niin, mahdollista ehkä sekin. No joo, ehkä niin. nuo alppihiihot ja syöksyt ja muut vaatii sitten niin isoja, että Levillä nyt maailmankappia vedetään käsittääkseni. Niin mä en ole mikään alppihiihdon asiantuntija. Mutta Sä et ole alppinisti. En ole, mutta ehkä mahdollista. Mutta varmaan siis Suomessahan pystyisi varmaan Nokia-areenaa pelaa. Ehkä, en tiedä. Paljon Nokia-areena vetää. Siis jäähalli. Niin. 16 000. No niin, eli saman verran kuin tämän hetken Milano. Niin. Mutta joo, anyway, siitä toivottavasti kuitenkin toivon ihan kaikkien sekä fanien että urheilijoiden että kaikkien puolesta, että kuitenkin saataisiin ne kisat mentyä ilman suurimpia ongelmia. Mutta vielä nyt tähän samaan henkäykseen. Anna mennä. Meidänhän varmaan pitäisi heittää sellainen varovainen arvaus, että kuinka monta mitalia tulee olympialaisista, mutta haluatko aika kuulla Suomen olympiakomitea, minkälaisen tavoitteen niin, he on laittanut. Kerro vaan. Eli Suomen olympiakomitea on asettanut tavoitteeksi 6 mitalia. Mitä? Joo. Olympiakomitea on tunnistanut 18 mitalimahdollisuutta, laskennallinen mitali odottamaan 5,35.
Että jos tätä lähdetään nyt purkamaan, silleen, joo. ketkä niin kuin olisi sellaisia. Mahdollisia. Niin, no mä oon huutanut jo, että Leijonat on 4. muistaakseen, mutta mä sanon silti, että se on yksi mitali kuitenkin, mahdollisuus sellainen ihan. Se me lasketaan 1. Kyllä. Sitten me lasketaan, tai mä lasken ainakin Rene Rinnekankaan, joka voitti X Gamesin tässä Hakelnak tällaisessa kilpailussa, eli lumilautailija, niin Big Airissa. Niin, eli tämmöinen hyppyskaba. Niin, joo. Niin voi ottaa ainakin mitali, siihen mä niinku jaksan uskoa. No mitäs naisleijonat? Naisleijonat. Pronssille? Ehkä on mahdollisuus. Kyllä pronssille. on. Eli siitä 3. Joo. Sitten on näitä hiihtoja, vitsi kun mä en tiedä niitä yhtään, mutta ampumahiihos me ollaan vissiin oltu hyviä. Onko sulla jotain sanottavaa? Meillä ei tällä hetkellä mun mielestä ole ampumahiihdossa siis semmoista niin kuin, ketä vaikka maailmancupissa pärjäisi niin, että se olisi niin kuin siellä. Ja me ollaan oltu myös siinä yhdistetyssä, eli mäkihypyn ja hiihdon. Kyllä. Mutta siinäkään meillä ei tällä hetkellä ole maailman kärjessä ketään. Ei ole Samppa Lajunen enää siellä? Ei ole, tekee hotelleja. No niin. Ja menehän päin helvettiin. niin. Mutta onko sulla hiihdosta mitään tietoa? No Iivo Niskanen on tietenkin. 4. Onko se perinteinen 50 kilsaa? No se on sen sitten se, niin kuin se. Ja sitten mä en tiedä noista sprinteistä, niin sehän on myös sprintin olympiakultaa voitti silloin Jauhejärven kanssa. Niin. Mutta onko sillä, mä en tiedä osallistuuko se sprintille enää. Niin siis mä oon käsittänyt, nyt mä en tiedä yhtään, mutta onko se olympialaisissa niin, että siellä aina välillä on niin kuin perinteisen vuosi ja sitten on niin kuin vapaan vuosi? Voi muuten olla. Niin, kun mulla on tällainen muistikuva tästä olympialaisten hiihtohommasta. Niin, että siellä ei olisi kaikkia tavallaan hiihon niitä, vaan siellä on sitten niinku, tänä vuonna mun mielestä perinteinen. Mun mielestä. Niinku, ainakin mitä mä oon kuunnellut siis urheilupodeja, niin musta ne on just puhunut, että Iiva tuo perinteisesti, niinku, että 10 ja 50 skabassa, niin se voisi olla niinku hyvinkin vahvoilla. No, sit me mennään sillä. Joka tapauksessa, no huomaa, että meillä ei ole mitään hiihtoasiantuntijoita, mutta mennään silleen, että hiihosta tulee 1 mitali. Vai 2? No nyt tämmöinen joku nainen, nyt en muista nimeä, kuollaksenikaan voitti just ekan maailmancupin ja sitten tavallaan se, että siis tästä ehkä tyyli viime viikolla. Sehän menee oikeasti silleen, kun sä menestyt urheilijana, niin se ensimmäinen voittohan on se vaikein. Jos miettii Leijonia, miten helvetin vaikea oli saada se 95, se Denk Leader in kulta. Siinä oli tullut kuitenkin siis Calgaryssä jo 88 hopeeta siis olympialaisissa ja sittenhän kaikissa näissä MM-kisoissa, niin mehän oltiin aina mitalipeleissä mukana, mutta me aina hävittiin rankkareista jossain muualla. Ja sitten siitä huolimatta me ei saatu heti kultaa. Eli voiko olla näin, että kun tämä nainen on nyt voittanut sen ensimmäisen maailmancupin, niin hän tulee nyt olympialaisiin, tiedätkö silleen, että hän ymmärtää, että hän voi myös voittaa jopa olympialaisissa. Niin mä antaisin semmoisen yllättävän mitskun, tiedätkö, naisten hiiholle 1 pronssi. Joo. Kyllä se mulle käy. Kyllä mä ostan ton. Mutta nyt mä varmistin tän, niin siis kyllä täällä aikataulussa, kun mä katson tätä, niin on siis naisten yhdistelmäkilpailu, miesten skiatlon, perinteisen sprintit, naiset, miehet, sitten on 10 kilsan vapaa, naiset ja miehet. Okay, eli on molemmat. Noniin. Eli nyt mä vaan huijasin kaikki. Ei, musta oli ihan hyvä. Mun mielestä voitaisiin ehdottaa olympiakomitealle, että jos saataisiin tämmöinen uusi, että... niin, kyllä. Mutta tosiaan 103 urheilijaa lähtee, mutta nyt 5, ketkä niistä 103 ottaa? Eli tuleeko 2 mitalia hiihosta? Mä heittäisin yhden vielä, sen Eduardo Halberi, eli se pujottelija, alppihiihtäjä. Onko se menestynyt? Veti just 4. Okei. Joo. Niin olisiko tässä? No siinä on sitten se 6, minkä no voi se olla, hei. Niin. Joo. En mä oikein niinku keksi mitään muutakaan, että mitä me saatais, tai että niinku, mistä tulisi mitalleita. Ja toikin on mun mielestä aika yläkantti, jos miettii, mutta en mä siis, kyllä mä uskallan heittää siis sekä miesleijonat että naisleijonat. Molemmilla on saumaa. Ei ehkä kultaiseen mitaliin, mutta sanotaan, että pronssipeliä molemmilla. Hiihosta tulee aina vähintään 1 mitsku. Ja sitten nämä sun heitot, niin onhan tämä mahdollista. Niin, kyllä. Ja sitten ehkä yksi on myös niinku joku freestyle-hiihto, niinku, että kun niitä mä en tunne. Mutta sitten sieltä on aina tullut yllättäjiä, niin ihan hyvin mahdollista. Voisin veikata. Mäkihypystä mä en ole kuullut ketään sitten niinku ei ole pitkä aikoihin. Aika. Niin. Nyt mä näen, että joku oli vetänyt itse asiassa kanssa 4, mutta ei mitään
mitään sanottavaa mulla. Joo. Mutta siinä ne oikeastaan on, mitä mä uskaltaisin veikata. Mä sanon sitä 6 on niin kuin mahdollisuus, mutta sekin on jo aika niin kuin työn ja taistelun takana mun mielestä. No mä oon sitä mieltä, että ehkä realistisempi olisi vaikka 4 mitskua. Niin. Mutta 6 voi olla sitten semmoinen, että menee hyvin ja just tulee joku tämmöinen yllättävä. Tai sitten oli se ihmeskaba se uusi, missä ne kiipee vuorelle ja laskettelee alasti. Niin. Sieltä tulee joku ihan mielenvikainen, tiedätkö niin, kyllä, sekin on ihan mahdollista. Sitten se tulee ihan syöksyä. Jep. Mutta joo, jos me linjataan Kultaleijonakästin veikkaukseksi 4. 4 on aika hyvä. Joo. Joo, 4 on, se on todennäköisempi kuin 6. Kyllä. Sitten me syödään sun hattu, jos me osataan. Me syödään sitten mun hattu. Mä itse asiassa tästä just Olympiakometaan laittanut, että jääkiekon maastohiihdon lisäksi mitalleita odotetaan alppihiihdosta, ampumahiihdosta, freeski, eli varmaan just tämä, mistä puhuttiin, lumilautalla yhdistetty. Eli okei. Ei niistä puhuta missään. Ei niin. Mä kuitenkin seuraan urheilua sillä, että mä luen kaikki urheilu-uutiset aina. En mä oon lukenut kenestäkään, että kuka olisi vaikka tosi hyvä nyt yhdistetty. Siellä oli just Lajunen ja sitten oli se, oliko se Manninen tai joku tämmönen. Joku oli varmaan. Mä pelkään, että mä sekoitan sen vaan Sakari Manniseen. No mutta... se voi olla, että mäkin sekoitan sen. Mutta siis siellä oli monta hyvää jätkää silloin. Kyllä. Joo. Ja olihan meillä tietysti mäkihypyssäkin monta hyvää. Oli. Ahonen oli silloin hyvä ja sitten oli... Nykänen oli tietenkin, joo. Sopisi Kälkäri. Kyllä, mutta siis on ollut, mutta ehkä siinä on niinku, niillähän oli vissiin aika paljon vaikeuksia silloin joskus, että rahoitus alkoi loppumaan ja sukset alkoi loppumaan. Ja... Joo. Oletko nyt kuullut, kun mäkihypystä puhutaan, niin pakko ottaa esille tämä siis yllättäen saksalaiset. Eli ootko lukenut tämän mäkihypyn skandaalin tältä kisakaudelta, eli jätkät on suihkuttanut niinku omaa Schleichen-Deros-osastolle jotain juttua, että se niinku turpoo, niin sitten saadaan enemmän niinku liitopintaa. En. No oikeasti. Tämä ei ole mun keksimä. Tämä on siis, mä luin uutisen, että oli tutkinut. Minkälainen otsikko tässä uutisessa oli? Joku, että... No se oli aika lailla tämä Schleichen-Deros. Okay. Mutta siitähän on siitä, että ne liitopuvut ja ne on... Niin. Niin nyt oli vaan saatu joku idea ja se oli jotain ihan hirveät ainetta vielä, mitä ne suihkut tonne. Niin Okay. Että se ei vaan vetänyt Viagraa ja sitten puolihölmöä siinä tornissa. Okei, en ole kuullut, mutta ehkä odotetaan sitten, että miltä älä googlaa. Tulee väärä algoritmi. Hyvä. Siirrytäänkö? Siirrytään. Pannaan erää käyntiin. Joo, Kultaleijonakästin olympialaisten tavallaan esijakso 2 on käynnissä, eli Milano Cortinan olympialaiset alkaa tällä viikolla. Tämä jakso tulee luultavasti just päivää ennen, eli huomenna, kun sitten keskiviikkona alkaa curlingilla noi skabat, ja sitten niin kuin me aletaan seuraa curlingissa. Se ei ollut Suomen joukkue, että se käytiin viimeis läpi, mutta sitten naisleijonien pelit lähtee torstain käyntiin, taisit sanoa tuossa. Kyllä, eli torstaina lähtee käyntiin, ja meidänhän lohko A:ssa on Kanada, Yhdysvallat, Suomi, Tšekki, Sveitsi. Miltä se kuulostaa? Se kuulostaa aika pahalta lohkolta mun mielestä. Aika siis siellä hetkinen, Kanada, Tšekki, Sveitsi. No siis jenkit vaan puuttuu niinku pahoista vastustajista. Jenkit on siellä. Kanada, Yhdysvallat, Tšekki, Sveitsi. No ketä muita siellä pelaa, helvetti? Onko siellä yksi lohko? Siellä on Japani, Ranska, Italia, Saksa ja Ruotsi toisessa lohkossa. Siis siellä on tommoinen höpö-höpö-lohko ja sitten on tämä. Miten nuo lohkot muuten menee? Arvataanko ne vai onko se joku niinku sääntö? Ei mitään hajua, mutta voisin kuvitella, että arvalla menee. Voisin kuvitella. Tosi luotettava. Niin, nyt on pikkusen huono arpa Suomella. En osaa sanoa yhtään, mutta kyllähän toi kauhealta näyttää toi lohko. No ihan hirveältä. Tein tuossa eilen, olisiko ollut Ylen, niin oli tällainen lätkätietäjä. Niin kyllä se, sanotaan, että yksikään Jenkkien ja Kanadan peli, niin en laittanut, että
ne olisi alle 10 maalia tehnyt. Taisinko johonkin laittanut 8, mutta kyllä se hurjalta näyttää. Niin, no ne on aika paljon edellä vaan, ja sitten jos siellä on nyt alkanut, sä puhuit viimeksi siitä naisten siis tavallaan sarjasta, niin toi Lehkosen Ismokin puhuu siitä. Että, niin, onko se PVHL vai mikä? No, mutta anyway se. Niin onhan se nyt tietenkin sitten, kyllä mä sanon, että en siis jälleen kerran mollaa meidän kotimaista naisten SM-liigaa, mutta siis se, että kun mä väitän, että se on siellä niinku ammattimaisempaa, eli sitten ne on varmaan täyspäiväisiä urheilijoita. Niin, kyllä on, ja sitten kyllähän sinne on rahaa myös laitettu, ja on sitten myös varmaan valmennus eri tasosta erilaista. Kyllä. Niin, kyllä mä sanon, että jos saadaan tollainen liiga, niin onhan se ihan älytön. Mutta ollaanhan me niin kuin nähty se myös mun mielestä niin kuin miesten puolella sitten, että Suomi on jäänyt siitä esim. Mitä SHL tai Sveitsin liiga on. Ja niin nyt Saksan liiga on nostanut, niin on se jotenkin vähän surullista. Mutta Jenkit ja Kanadahan tuosta menee heittämällä jatkoa. Mutta käydäänkö tämä Suomen joukkueen läpi kuitenkin tässä, että ketä siellä pelaa? Joo, niin voit antaa vähän tipsejä, tunnetko pelaajia? En varmaan tunne montaakaan, mutta anna tulla. Eli maalivahteena on Sanni Ahola, Emilia Kyrkkö ja Anni Keisala. Joo, hyvät tytöt. Joo, kuulostaa tutulta mun mielestä. Ja Sanni Ahola pelaa itse asiassa Ottawa Charge-nimisessä joukkueessa. Okei. Okay. Ja Emilia Kyrkkö pelaa St. Cloud State University, eli joku yliopisto. Joo. Ja sitten Anni Keisala HPK. Mutta kyllä on ilo nähdä myös, että tuolla on Amerikassa myös meidän naispelaajia. Joo, tosi hyvä juttu. Mutta toisaalta eihän Noora Rätykin pelasi jossain kohtaa siellä. Kyllä, mutta eikö Noora Räty pelannut myös jossain miesten, ainakin se mun mielestä Mestiksessä pelasi. Ja Pelasi, joo. En muista missä kaikkialla. Joo. Mutta sitten, mä en nyt käy kaikkien näitä joukkoja läpi tästä, mutta puolustajat Sini Karjalainen, Siiri Yrjölä, Jenni Hiirikoski, Sanni Rantala, Elli Suoranta, Nelli Laitinen, Ronja Savolainen. Toi Hiirikoski. Jenni Hiirikoski, sehän on, mä en tiedä kuinka monet olympialaiset niin. Nämä on hänelle ja varmasti Suomen kapteeni uskaltaisin veikata näin. Okei. On siis jonkun verran seurannut, tai siis en mä tiedä seurannut naisten lätkää, mutta sillä ainakin tulee noita maajoukkue juttuja, niin tulee seurattua. Hyökkäjät Elisa Holopainen, Sanni Vanhanen, Petra Nieminen, Jennina Nylund, Iida Kuoppala, Julia Schalin, Viivi Vainikka, Emilia Vesa, Michelle Karvinen, Noora Tulus, Emma Nuutinen, Susanna Tapani, Julia Liikala. Joo. Mä tunnen noista se Michelle Karvinen. Missä on Kai Kunnas? Hän ei taida olla enää näissä kisoissa mukana, mutta on kyllä uskomattomia hetkiä, tai kun jää tälleen mieleen. Kyllä. Mä olin pakko katsoa, niin Jenni Hiirikoski on siis nykyään 38-vuotias jääkiekkoilija, 87 syntynyt, eli kyllä tämä voi aika monen nyt olla. On, ja eihän se ole vielä mitään jääkiekkoilijalle. Just kattelin. Ei se puolustajalle. Niin, kattelin vielä NRI eilen, niin Corey Perry, 40-vuotias. Niin, ja siis toi sitten Coloradossa tämä puolustaja Brent Burns painoi just. 40? On. Niin. Ja vaikka peräti 4-1 jo. Niin. Joo. Anyway, kuitenkin. Mutta tosiaan Suomen naisleijonien hommahan lähtee torstaina tosiaan liikkeelle 5.2. kello 22.10 Suomi-Kanada. Heti luulot pois. Joo. Sitten lauantaina Suomi-USA. Niin, että joo. Siitä kaikki itseluottamuksen rippeetkin pois ja sitten Suomi-Tsekki sunnuntaina ja tiistaina Suomi-Sveitsi. Nyt on pakko sanoa, että on niin hirveä alkulohko Suomella, että nyt jos olisin kuullut ton, pyydän anteeksi, naisleijonilta ei mitään pois ottamatta, mutta siis toi lohko on niin hirveä, että Mitsku voi jopa jäädä haaveeksi. Niin, kuin ton niin onko mahdollista, että jopa jää niin kuin alkulohko? No mietin ihan samaa. Koska mä katsoin näitä, että mitä täällä on aikaisemmat pelit, eli no näissä ei välttämättä kaikki pelannut, koska tää on ollut EHT:tä. 12.12.25, niin Suomi on ottanut Tsekiltä tauluun 5-0, ja 11.12. Suomi on ottanut tauluun Sveitsiltä 4-3. Niin, että me joudutaan niidenkin tiukille nykypäivänä. Ja Ruotsi on voitettu silloin 3-2. Okei. Toki täällä on hyvä voittoputki ollut sitä aikaisemmin näissä EHT:illä. Näitä nyt on pelattu tuossa viime vuoden puolella. Siellä on sitten Ruotsi voitettu 2-1, Tsekki voitettu 4-1 ja Sveitsi voitettu 2-1. Ja sitten sitä edelliset, niin kuin mitkä on pelattu
elokuussa, niin siellä on Sveitsi voitettu 5-0, Tšekki voitettu 5-2, Ruotsi voitettu 5-2, mutta nämä viimeisimmät pelit, niin et ei tämä mikään ylikävely ole niistäkään. Ja kun me tosiaan tiedetään, mikä se Kanada-USA-peli tulee olemaan. Kyllä. Sehän nyt on, ei siitä mun mielestä tarvitse edes valehdella. Ei. Tai mitenkään niin kuin elätellä sellaisilla suomilaseilla, mutta voittoa ei tulla ottamaan. Toki kaikki pelit lähtee 50-50, mutta... No alkulohkossa niin. voisi olla saumat, jos jenkit tai kanukit pelaisi löysästi, niin kuin miehissä, mutta kun olympialaiset on eri kuin Niin, MM-kisat, kyllä. kun se on niin lyhyt turnaus, niin mä väitän, että jokainen tulee, tiedätkö, ihan hampaa tirvessä. Mun on pakko sanoa nyt Jenni Hiirikoskesta, koska sä sanoit, niin hän on ollut kapteeni vuodesta 2011, siitä kaudesta lähtien 11-12 Suomen naisleijonien kapteeni, ja nämä on hänen 4. olympialaiset, missä hän edustaa nyt naisleijonia, eli hieno ura hänellä jo takana. No on erittäin hieno. 4. Milloin se oli, mitkäs ne oli ne ensimmäiset? 2010 Vancouver, kun taisi olla jo. Aivan. Tiedätkö, kuka on naisleijonien päävalmentaja? Tiedän. Legendaarinen 95 miesleijonien kultamitalipelaaja Tero Lehterä. Kyllä vain. Tämä tuli mulle ihan uutena tietona, mutta toivottavasti Tero saa siellä hyvin laitettua uskoa omaan joukkueeseensa. Ja mä ainakin toivoisin, että ne matsit olisi sellaisia, että niistä saa jotain intoa. Kyllä. Tiedätkö? Että niitä jaksaa katsoa, koska mä kyllä kannatan ihan koko sydämestäni naisleijonia siinä, missä miesleijonia. Joo, ihan niin sama. Ei ole mitään niin kuin siitä, mutta pahalta näyttää. Mutta tämä on sama asia kuin miehissä. Meillä olisi samassa lohkossa, meillä olisi niin kuin 4 lohkossa, niin meillä olisi Kanada, USA ja Ruotsi ja Suomi. niin. Ja yksi menee jatkoon. Niin, yksi menee jatkoon. Niin. Toiseen laitetaan Japani ja Korea ja Itä-Timur. Italia. Niin. Italia on paha, se on vastahyökkäysjoukkue. Ja Jukka Jalonen. Niin. Mutta mennään siihen seuraavaksi. Onko sulla naisleijonista enempää? No ei sinänsä. Mä ootan kanssa ihan mielenkiinnolla. Kyllä mä kannustan aina kanssa. Ei se ole mun mielestä mikään sukupuoliasia siis silleen, niin kuin, että nyt kun mennään siis arvokisoihin, saati sit olympialaisiin, niin kyllä sitten aina kun suomalainen on jossain lajissa, on se hiihto, lätkä, curling, ihan mikä vaan, niin kyllä sen aina haluaa katsoa ja nähdä se, että mihin pystytään. Ja se on vaan harmi, että meillä yleensä hajoaa kasetti, siis suomalaisilla, niin mä toivon, että nyt se olisi jotenkin saatu käännettyä silleen, että meidän kasetti vähän kestäisikin. No se on just näin. Nyt kun annoit tässä vähän aikaa, niin kävin läpi tätä, että miten nämä lohkot kasataan, niin se ei suinkaan ole millään arvalla. Okei. Okay. Tässä on erikoinen. Jatkoaika.com-sivulta luen, että tämän vuoden olympiaturnaus on näillä näkymin viimeinen naisten arvoturnaus, jossa IIHF:n rankingin 5 parasta maata sijoitetaan kaikki A-lohkoon ja muut 5 maata B-lohkoon. Loppuvuodesta käytävät MM-kisat pelataan jo tasavertaisin lohkoin. Mitä järkeä tuossa on? Miksi? Siis se tarkoittaa, että silloin tippuu muutama hyvä jengi pois ja muutama paska pääsee jatkoon. No tässä onkin erikoisuus, koska tämä ei mene samalla tavalla kuin miesten. Aha. Eli kaikki A-lohkon joukkueet etenevät puolivälieriin, B-lohkosta puolivälieriin jatkaa 3 parasta. Parit ovat A1, B3, A2, B2, A3, B1, A4, A5. Okei, eli Suomi pääsee käytännössä automaattisesti jatkoon. Näin. Okei. Aika erikoinen. On. Minkä ihmeen takia? Mutta onko tässä niinku se, että sitten ne tasoerot on niin älyttömiä, että niitä ei laiteta sen takia eri lohkoihin, että sieltä ei tipu mikään näistä hyvistä maista. Tai niin kuin, no hyvistä maista, Kyllä. ranking 5. Niin kaikki pidetään niin kuin väkisin mukana. No siltä se vähän kuulostaa, mutta on se vähän hassu, koska jotenkin kuitenkin sitten kaikki, niin kuin sä sanoit, kaikki lähtee 50-50 tilanteesta. Niin. Tämä on tosi erikoinen. Enkä siis ole hyvä, että nyt perehdytään tähän, koska mä uskon, että on monille kuulijoillekin varmaan aika erikoinen tapa pelata. Mutta sittenhän sun on pakko nyt katsoa, että miten ihmeessä sitten miesten lohkot menee. Eli onko se sitten arvalla, koska jos naisleijonilla tai naisten niin kuin turnauksessa se menee tälleen, että se on se rankingin mukaan ja kaikki 5 parasta menee samaan lohkoon ja sitten ne muut menee siihen toiseen lohkoon ja sitten käytännössä kaikki parhaat pääsee jatkoon, niin voisi jotenkin ajatella,
että eihän miehillä nyt tämä sama ole, vaan siellä on sitten joku arpa tai joku muu tapa, miten ne menee, koska nehän kuulostaa kuitenkin siltä, että siellä on niinku suunnilleen niissä 3 lohkossa, kun ne on siis, se on siis mitä, 4 jengiä per 3 lohkoa, eli 12 joukkuetta on siellä, ja 8 pääsee jatkopeleihin, eli 4 tippuu veksi, niin ei se voi mennä tolleen samalla tavalla. Täällä on, että nämä menee myös niin kuin jonkunlaisen rankingin mukaan. Okei. Joo. Eli täällä niin kuin 12 joukkueesta ränkätään erikoisen kriteerin. Mitä helvettiä tämä tapahtuu? Tämä on ihan IHF:n niin kuin sivujen kautta. Niin täällä, että following kriteerit, mitkä on mukana, niin eikö nämä. No nyt en tiedä, mutta käsittääkseni siinäkin on joku tällainen niin kuin jakosysteemi, mutta pakkohan se on olla myös siinä, että se menee jotenkin rankingin perusteella. No joo. Että ei tuu just kaikki samaa lohkoa. Niin joku siinä on tällainen ranking, mutta mä lupaan selvittää että seuraavaan jaksoon, miten nämä menee, mutta miehissä sentään nyt ei ole tällaista, että yhteen lohkoon laitetaan ja kaikki pääsee jatkoon. Mutta onhan se miehilläkin se erikoinen se, miten ne jatkopelit tavallaan menee. Että ne niinku 3 parasta ykköstä tai 3 ykköstä ja sitten se paras kakkonen. Ja sitten muut pelaa tavallaan. Karsintasarja. Niin, että onhan sekin vähän erikoinen, mutta se on lyhyt turnaus. Se on hyvin lyhyt turnaus. Niin. Se mikä niin kun verrattuna MM-kisoihin taas, niin musta tuntuu, että siellä pelataan niin kun paljon enemmän pelejä. Että tämähän on niin kun kaikki ottelut määrää. Että sä et voi ottaa sitä yhtä Slovakia tai Italia-tappioa siihen alkuun, vaan se on pakko vetää täysille. Niin ja siis mä katsoin kun mä katsoin sitä Leijonien matka siihen 2-2 kultaan, niin oliko se sitten ne 18 kisat, niin Suomihan siis niinku pronssipelissä niin Slovakiaa vastaan pelasi ja ihan tiukka peli oli sekin, niin kuin että Slovakiahan on esimerkiksi ihan edukseen esiintynyt olympialaisissa. On ehdottomasti, eikä se ole mikään sellainen, että me oltaisiin jotenkin älyttömän hyvin pärjätty niin kuin viime vuosina. Onhan Saksalta otettu monta kertaa tauluun ja että siellä on just näitä Saksa, Sveitsi, Slovakia, mitkä nousee. Ehkä, Tsekkiä nyt ei voi laskea, että onhan se jo niin kuin iso maa, mutta tämmöisiä. Nyt tulee knoppikysymys sulle ja kuulijoille muuten. Ketä vastaan Suomi pelasi, kun se voitti vuonna 2022 olympiakultaa? Finaalissa siis, ketä vastaan pelasi? Slovakia. Ihan hyvä haku, mutta siis tämäkin oli hauskin, että mäkään en muistanut. Niin siis sehän oli Venäjän joukkue, mutta kun tämä hyökkäyssota oli käynnissä, niin se oli joku RCO vai niin RCU. Olikin. Joo, rock. Joo, niin olikin, totta. En kyllä olisi minäkään, muistanut. Joo. Mutta sehän oli ihan tiukka peli. Mä katsoin siis sen koosteen siitä, kun mä katsoin sen. Niin, joo. Mä katsoin sen silloin aamulla, kun se tuli. Joskus 5 aikaa, milloin se tuli, niin ei mä muista mitään siitä. Mä olin ihan puolikkaassa unessa sen koko ajan. Mutta joo, semmoista. Noniin. Oliko se eka erä siinä? Se oli mun mielestä siinä ja nyt on naisleijonat käyty läpi. Noniin. Ei muuta kuin hyökätään suoraan toiseen erään käymättä vaihtoaition kautta. Eikö siis tuon pukukopin kautta? Kyllä, ja sehän on tietysti aiheena leijonat, miesten jääkiekkomaan joukkue ja tapahtumat, mistä on uutisoitu. No mistä on uutisoitu? No pelkästään siitä, että kaikki on loukkaantunut. Ja meillä ei ole yhtään pelaajaa siellä, kun kisat alkaa. Kato meidän kahdenkeskistä feediä, niin vittu koko ajan joku on loukkaantunut. Niin on, ja siis mä väitän, että näitä loukkaantumisia ei uutisoida lähellekään tässä määrin silloin, kun ei ole olympialaiset niin kuin tulossa. Mutta tämä johtuu siitä viime vuoden Four Nationsista, koska siinä oli niin paljon loukkaantumisia, niin nyt se tavallaan, se on jäänyt se tietynlainen se trauma, että meillä ei ollut läheskään parhaat pelaajat. Niin. Ja nyt Barkovin loukkaantuminen, siitähän tämä lähti käyntiin. Kyllä. Ja ootko huomannut, että lempiuutista Pennasesta ei ole kirjoitettu yhtään mitään? No siis olen huomannut ainoastaan sen, että tämmöinen, mä en tiedä, tiedätkö tämä Maikkarin tämmöinen 6:30 ohjelma,
niin hän oli viime viikolla siinä niin jossain tämmöisessä syväluotaavassa haastattelussa. En katsonut, mutta siis äitini soitti minulle, että katso 6:30, että siellä on tuo Pennanen. Tietää, että tehdään tätä ohjelmaa, mutta en kerennyt. Okei. Mäkään en ole kerännyt valitettavasti tätä katsoa, mutta tosiaan, jos mennään näihin niin kuin uutisiin, mistä nyt ollaan puhuttu ja kohkattu niin paljon, niin todellisuudessahan meillä on, Barkovia ei lasketa mun mielestä enää, vaikka oli hienosti päässyt jäälle jo. Joo, kamat päällä vielä, joo. Mutta se ei nyt liity olympialaisiin mitenkään. Tällä hetkellä meillä on loukkaantuneet UPL, Ukko-Pekka Luukkonen. Kyllä. Ei ole vielä kerrottu oikeastaan mitään, ja eihän NHL-joukkoetikin kerro näistä mitään. Ja toinen on Lundell, siitä oli sanottu, että day to day, eli mikä päivä tahansa voi palata kentällä. Onko Mikkola palannut siis jo? Ainakaan mä en löytänyt häntä enää injurilistalla. Noniin, hyvä. Joo. Mutta Sama Ristolainen on nyt ollut niin kuin joka toisen pelin loukissa ja joka toisen vetänyt sit täydet. Niin siitäkään ei tiedä, mikä tasoinen on tämä, mutta pelaa, niin se on merkki siitä, että pitäisi olla kunnossa. Sitten Rantanen oli kipeänä. Joo, sekin oli uutisoitu, että onko kisat pilalla nyt. Mutta se just, että tästä niin kun, että kun joku on pois, niin siitä uutisoidaan, että kaikki on menetetty. Kyllä. Sitten Teräväinen oli loukkaantunut, mutta Teräväinen palasi jo ja palasi ihan hyvin. Eikö päässyt pisteelle ekassa pelissä? Teki maali. Joo. Kyllä. Mutta sitten ehkä tästä nyt, jos me jostain nyt pidetään huolta, niin vähän Ukko-Pekka Luukkosesta. Kyllä. Että pääseekö? Mä voisin uskoa, että pääsee. En usko, että on mitään niin vakavaa. Se olisi varmaan ilmoitettu melkein jo, että ei pääse. Mutta onko se nyt edes huolestuttava loppuviimeksi? Se on kuitenkin tavallaan niin kuin paperilla 3. veskari. Mehän puhuttiin tämä viimeksi. No ei. Mä oon ainakin pyörtänyt puheeni siinä. Kääntänyt takin? Mä oon ehkä kääntänyt takkini, mutta koska Luukkonenhan on ollut kuumin veskari näistä kaikista nyt niin kuin viime peleissä. No kyllä, ennen kuin loukkaantui. Buffalohan on pelannut aika hyvin. Niin siinä olisi mun mielestä ihan debatti, että aloittaisiko Luukkonen kuitenkin. Ei se ei millään, se ei pääse Saroksen ohi siinä niinku hierarkiassa. Niin, se voisi päästä siis ton Lankisen ohi hierarkiassa tällä kuumalla ranilla, mutta se ei pysty menemään Saroksen ohi. Niin, se on varmasti just näin, mutta hyvä uutinen on se, että yksi veskarihan siellä vaan pelaa. Se olisikin muuten hyvä, jos pääsi 2. Niin, mutta just se, että kun tässä on aika tasainen kuitenkin tämä Saros-Lankinen Luukkonen, niin ei ole mitään sinänsä niin kuin hätätilannetta ei tule, vaikka joku loukkaantus. Sitten sinne otetaan Korpikoski 3. maalivahdeksi niin kuin heilumaan, tai siis syömään poppareita todennäköisesti. Kyllä. Mutta mitään tilannetta siitä ei tule. Joo. Pari knoppia tähän kohtaan. Mä oon kerännyt tämmöistä hassua knoppia. Kuka oli Suomen Leijonien maalivahti, kun Suomi voitti olympiakultaa? Se oli mä tiedän, Viikset ja... On Viikset, kyllä. Joo, toi. Miksi mä saan sitä Olkinuora? Ei ollut kuin Harri Säteri. Ai Harri oliko Olkinuora kisoissa kuitenkin? No mä en nähnyt sitä niissä peleissä, kun musta Säteri pelasi kaikki pelit. No voi se olla. Voisin kyllä varmaan sen sanonut seuraavaksi, mutta ehkä se olisi jotkut MM-kisat. Joo. Se oli hauska. Sitten toinen juttu, oletko huomannut? Sinähän olet siis, ollaan puhuttu molemmat, no mä nyt en enää käy uujille ihan vaan hassuttelemassa omien lasten kanssa ja näin, mutta sähän pelailet vielä ihan firmaliigaakin niin sanotusti. Joo, mutta mä oon nyt injurilistalla, kun lähti taas olkapääsijoilta pari viikkoa sitten. No niin, se on hyvä. Siitä ei uutisoitu kuitenkaan samalla lailla. No ei vielä, vaikka uutiskynnys on matalalla näissä loukkaantumisissa, niin matalalla se ei ollut vielä. Sä et ollut vielä siinä niinku varamiehen. Niin, aika syvältä jouduttaisiin kaivaa, jos meikäläiselle Pennanen ja Lehtinen soittelisi. Jos on kuullut tämä ohjelma. Niin. Mutta siis, ootko huomannut semmoisen poikkeusjutun maalivahteihin liittyen NHL:stä? Mitä on tapahtunut nyt useamman kerran pienen hetken sisällä? Niin, puhut tappeluista. Kyllä. Eli 2 tappelua tullut. Joo, tää on kyllä erikoista, koska mä oon käsittänyt, että varsinkin Bettman on täysin vastaan niin kuin maalivahtien tappelua. Niin ja eikö siinä on vielä se, että kun molemmissa on käynyt niin, että se on tullut se vastustajan veskari yli punaisen, niin silloinhan siihen tulee jotain lisärankkua, eikö tuu? Joo, kyllä. Mä en edes muista sitä ekaa, mutta nyt oli toi Swayman ja Vasilevski. Joo, Bobrovski vastaan joku nuori oli se eka. Niin olikin. Mun mielestä se oli se toinen venäläismaalivahti. Voi olla. Joo. Nedjakovic tai joku tämmöinen. Joo.
Tämä oli musta ihan makea, siis arvostan sitä tässä siis tätä Vasilevskin messiin tuloa tässä viimeisimmässä. Ja sitten se, että kun Sveimanihan vetää heti maskin pois, niin sehän näyttää sitten Vasilevskille, että hei, niin. otas maski pois. Niin se, että Vasilevski ei rupea hannailemaan venäläisenä sitä, vaan ottaa heti miehekkäästi sen pois. Joo, ja kun mäkin näin sen matsin, niin sehän oli ihan sellainen niin kuin aika rehti. Ei siinä ollut mitään sellaista. Sitten taputteli toisia halassa, että olipa hieno homma. Se oli tällainen Stadium Series Tampassa. Talviklassikko. Talviklassikko Tampassa. Joo. Aivan. Mutta se oli viisasti vaan lämmintä, että se on niinku ollut poikkeussäätää. No se on ollut talviklassikko sitten. Joo. Mutta tämä oli vaan tämmöinen, mitä mä oon kiinnittänyt huomioon, että nyt aika harvoin veskarit tappelee ja nyt on niinku useampi. Ja aika poikkeuksellista muuten, että jos oli sekin venäläinen, siis käytännössä neljästä veskarista, ketä on tapellut, niin 3 on ollut venäläisiä. Niin, totta. Aika erikoinen. Joo. Ne on yleensä vähän semmoisia rottamaisia kuitenkin mun mielestä, ei millään pahalla. Siis pelaajia. Mutta kyllä. Niin. Ymmärrän ihan täysin. Mutta joo, sellaista. Mutta sitten on se, mikä niin kun puhutaan loukkaantumisista, niin kyllähän tässä aiheutuu myös se, koska mä en tiedä, onko niitä vielä ilmoitettu, mutta ketkä on niitä varamiehiä? Ei ole ilmoitettu. Mutta siellähän on nyt hyvin pelannut, no Helenius teki maalin eilen. Kyllä. Ihan hyvä peli. Ei ehkä, ihan ok mä sanon. Mutta ei se ole, siellä on aika monta jätkää ennen sitä listalla. Niin, kun mä oon samaa mieltä. Kyllä. Mulle ykkönen olisi Macelli, jos puhutaan hyökkäjistä. Tiedätkö, kun se riippuu niin paljon siitä paikasta, mutta se on pelannut hyvin, sitten on pelannut hyvin, tuli aivo, tai toi. Sana joukkue. En muista, Kapanen, Joo. just näin, Kapanen on pelannut hyvin. Niin on. Ja itse asiassa, mikä oli yllättävää eilisessä pelassa, mun mielestä Jesperi Kotkaniemi pelasi tosi hyvin. Joo. Ei mä Kotkaniemihän on iso körmyniska ja niinku sitten se on nyt vaan tippunut siihen oman joukkueen, tiedätkö, niinku hierarkiassa. Se on siellä niinku nelosketjussa, niin se ei pääse niinku pelaamaan ehkä omilla vahvuuksilla. Niin, miten Konsta Helenius? No sehän tuli aika vahvasti sisälle. Ja hei sitten Lenni Hämeenaho. Niin. Molemmat nämä nuoret jätkät niinku aika kovalla sykkeellä. Helenius ehkä jälleen kerran siitä klassisesta ajatuksesta, että se on raitin pelaaja. Kyllä. Ja pelannut vielä tosi hyvin, niin jos tarvii sellaista pelaajaa, niin ehdottomasti. Niin, että ainoa niinku, mä ostan sun Macellin, mä ostan sen, ei hätää, mutta siis se, että kun se ei ole grinderi. Se ei ole semmoinen, kun se on sitten semmoinen niinku, se on semmoinen vähän semmoinen taiteilija, se on semmoinen Ville Leino, niin sanotusti. Niin, kyllä. Niin sitten se, että jos meillä tippuu vaikka Eeli Tolvanen, niin otetaanko me Eeli Tolvasen paikalle taiteilija, vai otetaanko me siihen sitten Kapanen, mikä pystyy olemaan grinderi? Koska sehän on myös Edmontonissa niin paljon taklauksia ja semmoista niinku, sitä tavallaan energiaa siinä luistelulla ja kaikella. Niin, mutta mä ottaisin silti Konsta Heleniuksen siihen. Ja Konsta Heleniuksen, no mäkin ottaisin nyt Konsta, joo, niin. Joo, siis kyllä. Mä laittaisin näitten kaikki, siis niin kuin sun Macellinen, mä laittaisin Heleniuksen ihan vaan sen takia, miten se on nyt tullut tuohon sarjaan. Se olisi vähän semmoinen, tiedätkö, se jokerikortti. Niin, kyllä, ihan täysin. Ja se voisi kyllä tehdä aika isoja tuhojakin tuolla. Mutta toivotaan, että tämä joukkue pysyy kasassa ja meidän ei tarvitse mennä tuohon varamiespalveluun, mutta never know. Joo. Mutta on tämä niinku musta hauskaa, että kyllähän meidän pakeissa, mitä puhuttiin viimeiskin jo, niin se on niin helvetin ohuella langalla, että 1-2 loukkaantumista, niin kuka on seuraava? No sit se on varmaan se Vaakanainen. Niin. Vai kaivetaanko Sveitsin liigasta Riikolaa tai jotain muuta? Niin tämä Vatasen Sami, tiedätkö, Jypistä. Niin. Ei pysty. Se on niin se pelinopeus. Kun mä pelkään vähän sitä, että tuolla Bobi Lehtosellakaan ei riitä pelinopeus nyt niin kuin tuolla peleissä. Ei, mutta siis kyllä, tilannehan on sillä. No esim. Jos Mikkola on pois, niin kuka siihen? Kyllä mä lähtisin sieltä Sveitsin liigasta, koska mä esimerkiksi katsoin sitä NHL VAM-kautta, mistä mä puhuin viimeksikin, niin siellä sanottiin, tai ne pelaajat sanoivat, että Sveitsissä on kyllä todella nopeata se kiekko, ja siellä luistellaan paljon. Joo. Niin ehkä sitten sieltä. Mutta kun sitten taas sä sanoit viimeksi sen, että siellä on vielä isompi kaupalla on, kyllä on. Kun sehän niinku sen takiahan se tälleen niinku perusfanina
kun jengi puhuu aina, että se on niin nopea se peli, niin sehän ei tavallaan tarkoita siis sitä, että se on niin kuin, että siinä luistellaan vaikka kovempaa, Niin. vaan NHL-pelit on sen takia niin nopeata, kun siellä on niin paljon vähemmän sitä tilaa. Kyllä. Eli se koko ajan, kun sä saat sen kiekon, niin sun pitää tietää jo, että mihin sä paat se eteenpäin, tai sitten sun pitää itse tehdä sillä jotain. Niin, kyllä. Mutta ehkä lähtökohta on se, että ainut, missä meillä tulee niin kuin katastrofi, niin se ei tule, jos meiltä joku maalivahti tippuu. Se ei vielä tule, jos meiltä tippuu joku hyökkäjä, kunhan se ei ole meidän ekan 2 kentän hyökkääjä. Näin mä sanoisin. Joo. Jos meiltä puuttuu pakki, niin sitten alkaa olemaan jo vaikeuksia. Mutta on se sitten Vaakanainen ja sitten siellä on tuo Välimäki. Niin, ja pitää muistaa myös se, että eihän me pelata kuitenkaan toivottavasti ainakaan 4 pakilla. Ei pelata. Kyllä me pelataan varmaan siinä 3 pakilla. Niin kyllä periaatteessa, jos edes siihen saadaan niin kuin NHL-pelaajia, niin se on ihan pärjätään. Niin mä ajattelen kyllä se, että siis se ei varmaan mene se pakkien rotaatio edes mitenkään välttämättä silleen niin kuin fair play meiningillä. Niin, se ei välttämättä mene silleen 1, 2, 3, 1, 2, 3. Niin. Se voi olla silleen, että siellä on niinku 1, 2, 1, 3, 1, 2, 1, 3. Eli Heiskanen ja Lindell vetää sen niinku yli puoli tuntia. Kyllä, eiköhän niillä suurimmaksi osaksi. Mä muuten itse asiassa, mä oon nyt tehnyt tällaisia kaikkia, niin kuin tein lätkävisaa siellä Ylellä, niin Ylen jossain sivuilla, ja sitten mä tein Iltalehdellä oli tällainen hockey manager, tällainen, niin siinä 5 pelaajaa, niin otin Saroksen maali, mä en nyt muista niitä ulkoa, mutta sitten mä otin Lindellin siihen, koska siihen myös merkkaa kaikki alivoimat ja kaikki muut, niin sehän on tehnyt myös maaleekin aina välillä. Niin Heiskanen olisi ollut, mutta se olisi ollut niin paljon kalliimpi, että en ottanut sitä. Jo. Niin sen takia mä jotenkin Lindeli uskon, että se on jopa hyvä valinta siihen. Vähän halvempi ja todennäköisesti tulee pelaa ihan älyttömiä minuutteja. Tulee. Mutta mä oon vähän huolissaan Dallasin siis just tästä pakkiparista, koska mä oon nyt katsonut tosi paljon, mä oon valmistautunut siis olympialaisiin, mä oon katsonut tietenkin koosteita vaan, niin. TSN-koosteita. Mä katsoin ennenkin varmaan 2 tuntia niitä koosteita, siis niinku 2 edelliseltä yöltä. Niin kun mä oon katsonut, ja mä katson aina Dallasin kaikki koosteet, sen takia, että siellä pelaa niin paljon suomalaisia. Niin mä toivon, että mun silmätesti on väärässä, että tää on vaan nyt se tämmönen olympialaisten kauhuajattelu, mutta mun mielestä pakkipari Heiskanen Lindell on ollut todella, niin kun, niillä on tullut semmosia mokia, mitä mun mielestä sille pakkiparille ei tuu, varsinkin Heiskaselle, semmosia niin kuin, että merkkausvirheitä, että vaikka se Las Vegas-peli, niin ihan hirveät merkkausvirheitä silleen, että kaveri pääsi tekemään siis maaleja, vähän niin kuin, että Heiskanen olikin sitten, että siis kun sehän on niin hyvä luistelee. Niin. Mutta se oli sitten jotenkin niin kaukana, että kun se kaveri sai kiekon vetopaikalle, niin se teki omalle veskarille maskia. Että siis semmoista niinku merkkausvirhettä. Ja mä katsoin silleen, että ei meidän Miro tolleen yleensä. Mistäköhän tämä voisi johtua sitten? Voisiko se olla se hirveä pelitahti, kun nehän pelaa ihan niin kuin, koska olympiatauko tulee, mitä ei ole normaalisti, niin nehän pelaa joka toisen päivän. Totta. Onko siellä vähän vaan semmoista, niin kuin takki ole tyhjä? Niin, se voi olla. Ja sitten ehkä se, mikä niin kuin huolestuttaa myös, toki tämä, niin kuin, että tulee virheitä, mutta just puhuttiin eilisessä studiossa, muistaakseni Nemo vai kuka nosti sen Viaplaylle, että miten, koska siis Ahohan jäi ulos ihan kokonaan siitä niin kuin pelityylistä Four Nationsissa. Että Suomi pelaa tosi erilaista tyyliä kuin Keinsi. Niin miten me saadaan nämä meidän huippuäijät pelaamaan Suomen peliä? Eikä sitä, että ne on niin sekaisin siitä, että miten tätä pelataan, tai että ne pääsee käyttämään niitä omia vahvuuksia. Ja siinä on myös, kun puhuttiin silloin esimerkiksi toi Teräväinen laitettiin penkille, niin onko siinä esimerkiksi se yksi todennäköinen syy, että se ei omaksunut sitä pelityyliä silloin? En tiedä, mutta että miten me saadaan ne pelaamaan niillä omilla tai ei me saada, mutta Pennanen saa heidät pelaamaan sitä Suomen peliä. No se pitäisi varmaan olla jotenkin selkeää, että nyt pelataan vähän, puhutaan meidän pelistä, siis siitä, mitä kuitenkin siis Rantanen, Aho, Hintz, kaikki ketkä voitti silloin 2016 nuorten MM-kisoissa Suomessa, Kapanen, nehän pelas Jukka Jalosen meidän peliä, ja eikös Pennanen ollut siellä apuvalmentajana siinä jengissä, niin nyt pitäisi tavallaan saada se semmoinen kollektiivinen kuitenkin, me pelataan tätä yhdessä näin. Niin, ja sitten se voisi toimia. Mutta just, että minkälainen se on. Että onko se sellainen esim. Mitä katsoi eilen sitä
Losin peliin, niin siinähän ne puolusti koko pelin. Ja sitten aina kun tuli yksi paikka, niin sitten yritettiin ja tehtiinkin se maali. Niin. Vai kiekolla? En niin. tiedä. Niin, no kyllähän siis menihän myös toi Lehkosen peluutus ihan päin helvettiin siellä Four Nationsissa, ja hän on edelleen meidän ehkä niin kuin monikäyttöisin hyökkäjä. On, ja sitten just kun mä katson pistepörssiä suomalaisten osalta tältä kaudelta, Mikko Rantanen 66 pistettä, Sebastian Aho 54, Roope Hintz 42, Miro Heiskanen 42, Artturi Lehkonen 40, Anton Lundell 36, Eli Tolvanen 31, Oliver Kapanen 30. Sitten täällä on Granlundi, Haulaa, Luostarista, Teräväistä. Sitten onkin Macelli seuraava. Mutta kyllähän nämä niinku tehoja on pystynyt tekemään, mutta se, että musta tuntuu, että aina on ollut ongelma, että saadaanko ne tehot irti siellä maajoukkuepaidassa sitten. Koska mä oon vieläkin sitä mieltä, että Rantanen näyttää hitaalta ja ei ole sellaista peliä, mitä niin kuin yleensä. Sä oot kattonut Dallasin. Miltä Rantanen sun mielestä näyttää? No mun mielestä se on nyt vähän piipussa. Siis niinku just se, että se ei ole samanlainen semmoinen höyryjuna. Siis sehän ei ole semmoinen, viimeiskin sanottiin, että se ei ole semmoinen tikkaava luistelija, mutta meneehän se kovaa siellä, mutta eihän se nyt esimerkiksi niinku pääse tehoille, että nämä edelliset pelit, niin esimerkiksi se ylivoimalla se on ollut kentällä, kun maalit tulee. Mutta se Wyatt Johnstonhan on painanut ne maalit. Niin Rantanenhan on nyt pelin rakentaja siinä ylivoimakentässä. Kyllä. Se voi olla hyvä juttu Suomelle, jos se pystyy jatkaa samaa. Siis, että se rakentaa peliä. Mutta kuka tekee sitten meille ne maalit? Niin, koska Ahohan on sellainen pelaaja, joka syöttää aina. Eikä vedä. Niin. Viime pelissä just, no kyllä se pari laukokin ja teki sitten sen maalin, mikä ratkaisi. Mutta silti mä katsoin, monta paikkaa sulla laukoo, aina hakee vielä se yhden syötön. Niin kuka se on se, joka meillä niitä... Mun mielestä meiltä puuttuu se maalintekijä. Joo. Se niinku kärkimaalintekijä. Jos me puhutaan muista joukkueista, mennään tänään myöhemmin niihin, mutta esim. Celebrini, puhutaan Bedardi, puhutaan Connor McDavid, puhutaan Draisaitl, maalintekijöitä. Missä on se suomalainen maalintekijä? Kuka se on? Kerro mulle tästä joukkueesta. Kuka on se maalintekijä? No paperillahan se on Mikko Rantanen silleen, että se on pystynyt tekemään yli 50 maalin kauden, eikö niin? Mutta tänä vuonna, jos sä katsot sen saldoa, niin sehän on siis syöttänyt, miten paljon? 47 syöttöä ja 19 maalia. Niin. Ja siis Oliver Kapasel taitaa olla 17 maalia. Hän on tulokas. Kyllä. Ja kuka on Suomen maalipörssin niin kärjessä suomalaisten? Taitaa olla eli Rantanen ja Aho molemmat 19 maalia. No toihan on vähän huono, että käytännössä meillähän ei ole siis, niin. Artturi Lehkonen 17 maalia, niin kuin Kapasellakin, Roope Hintz 15, niin kuin Lundellilla, Granlundilla 12. Onko meillä oikeasti tilanne se, että meillä on maalinteko-ongelma? No se on ihan mahdollista. Ja mikä on varjostanut, niin kuin mä sanoin, niin se maalin tekeminen joka ikisessä, niin kuin, joo. No ei nyt joka ikisissä, mutta kyllä me nyt jotain Italiaa vastaan varmasti saadaan maaleja, mutta niin kuin, mun mielestä meiltä puuttuu se vanha Patrick Laine. Tai Teemu Selänne. Niin. Joo, siis tää on ihan selkeä kyllä, että eihän meillä semmoista ole. Mun mielestä Rantasen pitäisi olla se, niin kuin meidän jätkistä, niin kuin pystyykö se olemaan, en tiedä. Mä kuuntelin Rapakon takaa-podia, mikä on tää Donskoi ja Suvisen podi, lätkäpodi, niin siinä itse asiassa kun puhui Suomen olympiajoukkueesta ja ylivoimasta, niin siinä nostettiin Eeli Tolvanen ylivoimaan sen takia, että meillä olisi joku, ketä pystyisi laukoon. Niin, juuri tätähän me mun mielestä heiteltiinkin. Sä sanoit viimeksi, joo, kyllä. Että sehän on se. Että Kakkokin on nyt tehnyt pari maalia, mutta ei Kakko silti ole mun mielestä niin kuin se maalintekijä. No ei. Että tietenkin jos katsoo siis niin kuin nyt 26 alkuvuotta NHL:ssä, niin meillähän on 2 pelaajaa. Siis Ahohan on ollut kuumin pelaaja suomalaisista ja sen jälkeen Mikke Granlund. Niin. Eli ne on niin kuin, tavallaan nyt onnistunut parhaiten niin kuin tämän vuoden puolella. Niin, kyllä. Ja no Mikke on tietysti ollut iso pelaaja monestikin, mutta Mikkekin on grinderi. Niin, eikä se ole maalintekijä mun mielestä. Ei se ole niin kuin enää, siis niin. Ja sitten Mikkenhän sellainen, signature-liike on se, kun se heittää lätyn jollekin siihen keskelle.
Janne Pesoselle. Niin, tai sitten se vetää siitä sen tietyn ranteen siitä P-pisteen kaarelta. Niin, etupeltiin. Kyllä, Joo. mutta maalinteko-ongelmia tulossa, vai niinkö? Se on mahdollista, mutta mun mielestä mä palaan edelleen siihen. Mä ostan ton Tolvasen, mutta sitten se, että vittu, pitäähän meidän saada sinne niinku yksi hyökkääjä raitti. Ja edelleen meillä on 2 raittia. Niin pitäisikö tässä nyt sitten niinku jopa toivoa? Ei siis tietenkään, en toivo kenenkään pelaajan loukkaantuvan niin, että ei pystyisi pelaamaan vaikka ikinä enää. Mutta mä tarkoitan, että tulisi vaikka nyt joku hirveä vatsapöpö, joutuu jäämään pois. Niin sitten tulikin Konsta Helenius siihen 3. raitin pelaajaksi. Ja sitten tiedät sä, äijät laittaa sille niinku kiekkoa ylivoimaa siihen ja se vetääkin, tiedät sä, ihan hirveän putken, niinku maaliputken siihen. Niin, kyllä sitä alkaa aina tässä vaiheessa, kun päätökset on tehty, niin miettimään sitten, että onko jotain muuta. Esim. Mä mietin just vaikka kakkoa. Niin mä alan miettiä, että ottaisinko mä Heleniuksen mieluummin. Mutta se pitää muistaa, että kun valinnat on tehty, niin Helenius pelasi vielä AHL. On. Joo, eikä tämähän on vaan spekulaatio. Kyllä. Mutta mä ymmärrän ton. Niin. Siis kaikkihan on sitä mieltä, että Helenius tuli, niin sehän tuli, tiedätkö, siis niin karmit kaulassa. Niin. Mutta eihän meidän hokaa niin huonosti. Ei. Niin. Ja tämähän on ihan Ville Koivunen saaga uudestaan, kun sitä ei valittu silloin. Niin, Koivunen on muuten pelannut vähän huonosti tällä niin, kaudella. Tai se ei ole niin jotenkin, se ei vaan siihen NHL pysty niin lyömään kunnon läpi. Ei nyt ainakaan vielä. Niin. Nuori vielä toki, että kaikki mahdollisuudet on, mutta kyllä tämä nyt odotellaan, mitä tässä tapahtuu. Ja tämä on meidän tehtävä täältä huudella tällaisia skenaarioita, hyviä ja huonoja. Mutta oliko nyt, yhteenveto, oliko nyt niin, että me sitten kuitenkin laitettiinko me Konsta Helenius, jos me hyökkää loukkaantuu, niin pantiinko me Konsta Helenius, koska sä sanoit, että Matselli olisi sun ykkösvaihtoehto, mä sanoin, että mulla olisi ehkä sitten Kapanen. Niin me kuitenkin valittiin Helenius siihen. Niin. Kyllä. Joo. Näin se. Ostan. Takki kääntyy. Niin. Mitäs Patrick Laine? On ollut jäällä jo. On ollut jäällä ja siis mähän tykkään Patrick Laineesta todella paljon. Okay. Se on mun ihan yksi niinku lemppareita, ihan niinku kaikesta sit duunista ja sit kaikista haastatteluista, mitä on saanut. Mä tykkään tosi paljon niinku tyypistä ja siitä kaikesta, mitä se edustaa tällä hetkellä. On jotenkin fiilistelen. Ihmetyttää, että se ei ole päässyt pelaamaan. Mä itse asiassa just Makenkaan käytiin tästä viikonloppun keskusteluun, niin voiko olla, että Montrealilla on vaan niin hyvä meininki tällä hetkellä, että ne ei halua rikkoa sitä. Siis todennäköisesti se on just tämä, että se on nuori joukkue, aika nälkäisiä, ottaa aika hyvin voittoi, ne pelaa aika tiukasti. Nehän pääsee playereihin tänä vuonna, niitä ei pitänyt viime vuonna edes päästä. Ei, kunnes tuli Patrick Laine, ja joka vei ne sinne playereihin. Mutta ylivoimamaaleilla, hei, niin. että tavallaan niinku se, niin, Laine on raitin pelaaja, olisiko se sitten kuitenkin pitänyt, sä puhut maalinteon tehokkuudesta Leijonilla, olisiko se pitänyt kuitenkin, jos se on siis siinä kunnossa, että se pystyisi pelaamaan, niin olla sitten vaan se jokerikortti sieltä, että se ylivoiman laukomassa. Ei enää tässä vaiheessa. Jos se olisi otettu pelaamaan Montrealiin niin kuin siitä vuoden alusta, niin sitten ehdottomasti. Tai jos se olisi nyt pelannut ja joku loukkaantuisi ja sitten mietitään, että kuka, niin Patrick Laine ihan hyvä vaihtoehto siihen. Joo. Mutta kun jos tämä joukkue pelaa niin, että puolustaa koko ajan ja vastahyökkäykset ja ylivoimat on ne meidän niin kuin vaihtoehdot pärjätä noissa matseissa isoja maita vastaan, niin onko meillä ylivoima nyt, meneekö se vaan pyörimiseksi? Niin kuin silleen, että just se, että siellä on se Tolvanen, jolla on se veto, mutta Patrick Laine olisi varmaan ollut tähän sellainen vaihtoehto. Täsmä on se. Niin. Mut mä en ole huolissaan siitä. Mä en ole huolissaan siitä ylivoimasta, koska siis se niin kuin Dallasissa on edelleen NHL:n paras ylivoima. Meillä on 3 jätkää nyt sieltä ylivoimasta. Niin, kyllä. Että niin kuin, miten se monistetaan vaan Leijoniin jollain lailla. Meillä on siis Heiskanen, Rantanen, Hintz. Siihen tulee Granlund ja sitten siitä puuttuu se yksi jätkä. Tolvanen. Niin. Sehän se on se ykkösyyvä. Niin, eli Tolvanen on meidän niin kuin toi Wyatt Johnston. Niin. Ei tässä mitään. Ei ole mitään. Tässä ole mitään. No, done. Pannaan tästä klippi Pennaselle. Kyllä, hei. Siirrytäänkö sitten viimeiseen erään ja lähdetään katsomaan vähän muiden joukkueita? Tämähän me luvattiin, että tulee toi vastustajat sieltä. Me ei tietenkään käydä kaikkia kolmannessa erässä, käydä kaikkia vastustajajoukkueita läpi. Mä ajattelin, että katsotaan ehkä ne meidän pahimmat
pakko sanoa siis se, että Ruotsin poikahan ottaa sitten vielä enemmän satikutia loukkaantumisten osalta kuin suomalaiset. Niillähän on kaikki veksi. Joo, käydään ekataan Ruotsin joukkueen läpi, Joo. niin sen jälkeen mä kerron sulle tämän. Tämä on toki vähän vanha, jota on 21. päivä tämä kuva tullut, missä on nämä loukkaantuneet, mutta käydään se läpi. Mutta tosiaan ensimmäisenä maalivahteina on Filip Gustafsson, Jakob Marström ja Jesper Wallstedt. No, toihan on siis Wallstedt tämän kauden sensaatioveskari. Mä väitän, että se lähtee. Ruotsi pelaa eri tavalla näitä pelejä kuin Suomi. Eli ne ei lähde sillä hierarkialla, vaan ne katsoo sen, että Wallstedt on tällä hetkellä yksi NHL:n kuumimpia veskareita, niin ne laittaa sen maalille. Kyllä, siis aivan täysin samaa mieltä. Ja on itse asiassa nähnyt jotain Minnesotan pelejä, niin ihan älyttömän hyvä. On nyt sellaisessa drivissa, että tulee kantaa pitkälle. Puolustajat Hampus Lindholm, Filip Broberg, Rasmus Dahlin, Oliver Ekman Larsson, Gustav Forsling, Victor Hedman, Erik Karlsson ja Rasmus Andersson. Kova puolustus, ei voi muuta sanoa. On, kyllä siinä on niinku, siis tää on aivan tähtiluokkaa. Ja sitten ottaa huomioon ton, no Hedmanhan on nyt loukkaantuneena, mutta mä veikkaan, että se on taas sitten semmoinen, tiedätkö, johtopelaaja, että se otetaan vaikka vähän silleen puolikuntoisena sinne messiin. Mä luulen kanssa. Joo. Ihan samaa mieltä. Ja sitten tämä meidän Pittsburghin viime kauden ihan floppipelaaja, niin sehän on pelannut ihan helvetin hyvin Pittsburghissa, siis niin sano nyt se nimi, mulla katkesi ajatus. Karlssoni. Niin sehän on se on niin saatanan taitava viivapelaaja, että jos se pääsee yhtään siihen vireeseen, ja sehän pelaa luultavasti Hedmanin kanssa. Eiköhän ja ihan koko ajan. Niin. Se on just näin. Sitten meillä on hyökkäjiä Jesper Bratt, Markus Johansson, Joel Eriksson, Pontus Holmberg, Adrian Kempe, Gabriel Landeskog, Elias Lindholm, William Nylander, Elias Pettersson, Richard Rakel, Lukas Raymond, Alex Wenberg, Mika Zibanejad, Philip Forsberg. Eli kainuulaisen Ritvan poika, Zibanejad. Mutta joo, sitten nämä 21.1. tosiaan loukkaantuneena. William Nylander, Gabriel Landeskog, Erik Karlsson, Leo Karlsson, Joel Eriksson, Victor Hedman, Jonas Brodin. Siellä aika kovat hetket loukkaantuneena. Kyllä mä sanoin, että Nylanderin puuttuminen on niinku se kovin, koska se olisi ollut varmaan paras hyökkääjä. Siis niinku niin ja siis, tehokkain. mutta jos tulee takaisin ja uskon, että tulee, oli nimittäin näyttänyt keskaria siellä jollekin kaverille siellä matsissa ja saanut siitä jonkun 5 tonnin sakon. Joo. Ja siis se kamera otti sen kuviin, kun se näytti sitä keskaria. Joo. Aika hauska, mutta niin kuin mä sanoin, mä muistaakseni veikkasin Ruotsiin voittajaksi koko turnauksen. No veikkasit, joo. Siis onhan se mahdollista, en mä sano sitä. Se on lyhyt turnaus, se on niin kuin jokainen peli on voitettava. Jotenkin vaan se Kanadan niin kuin, ja Jenkkien joukkue. Ja mun on pakko sanoa nyt se, että kun puhutaan niin kuin Jenkeistä, niin kun mä oon katsonut noita koosteita, niin toi Quinn Hughes on ollut niin uskomattoman hyvässä vireessä nyt siellä Minnesotassa, että siis se voi yksin viedä sen jenkit, tiedätkö, sinne finaaliin, ja se voi vaikka yksin voittaa se finaali. Niin voi, ihan hyvin. Ja sehän ei tietenkään yksin ole siinä joukkueessa. Niin, just sitä. Niin. Niin. Mutta kun Minnesota pelejä katsoo, niin okei, siellä on Kaprizov, mutta niin. siis sitten se, että toi, niin kuin musta mitä vastaan se pelasi, niin silleen, että se vaan niin kuin sit, ei vittu kukaan ei tee mitään, no se tuli omasta päästä, veti ja veskari torjui ja otti ripari ja veti sen maaliin. Ja Wallstedt hoitaa loput. Niin. That's it. Mutta puhuit Kanadan joukkueesta, niin mulla ei ole Ruotsista enempää sanottavaa, niin mennäänkö suoraan siihen Kanadaan? Joo, ja tai mä sanon sitten, kun ollaan käyty Kanada ja USA, niin mulla on sulle mielenkiintoinen taas tämmöinen heitto, mutta mä en sano sitä vielä. Okei, no niin. Eli Kanadan olympiajoukkue, maalivahdit, Jordan Binnington, Darcy Kemper, Logan Thompson. Tämä on Kanadan ainoa heikkous. Niin, tämä on akilleen kantapää. Kyllä. Et toki siitä puhutaan aina, että Jordan Binnington on, kun se me laittaa maajoukkuepaidan päälle, niin siitä tulee eri ihminen. Mutta kuinka monta kertaa tämä sama temppu voi toistua? No jos se pystyy jotenkin semmoisen niinku henkisen kapasiteetin tuomaan sieltä, niin voi toistua varmaan kuinka monta kertaa vaan. Se on ihan totta, mutta silti tämä on mun mielestä niinku ehdottomasti, siis kaikkien näiden isojen maiden niinku heikoin maalivahtikolmikko. Tämä on jopa niin kuin paperilla, tämän voisi sanoa, että tämä on niin kuin heikompi kuin Suomen
maalivahtikolmikko. On ihan helposti. Niin. Kyllähän mä niin kuin rankkaan Suomen siihen niin kuin jopa kakkossijalle. Ja ei, se on varmaan siinä 3. ja 4. paikoilla, mä sanoisin. No, sehän nähdään. Joo. Puolustajat kuitenkin Kanadalla. Drew Doughty, Thomas Harley, Cale Makar, Josh Morrissey, Colton Parayko, Travis Sanheim, Shea Theodore, Devon Taves. Tosta noin 2 nimeä on nyt semmosia floppeja, mitkä on herättänyt paljon siis niin kuin ymmärtääkseni kohua. Thomas Harleyhan on pelannut tosi huonosti tämän kauden Dallasissa. Ei ole enää niin kuin sillä tasolla, mitä viime kaudella, siis kun se otti Heiskaselta niin kuin ykkös-YV-paikan ja sitten tuossa Four Nationsissahan se tuli niin kuin taka-ovesta ja pelasi ihan loistavasti ja niin kuin näin. Ja sitten Drew Doughty, niin siinä on se, että se on tämmöinen niin kuin vanhan liiton jyrä ja jotenkin se otettiin vain jengi. Jos pitänyt ottaa se 18-vuotias se Matthew Schaefer sinne ehdottomasti pelaa. Jep, näitähän on paljon spekuloitu myös ja Kanadahan varmaan elää tätä niin kuin suurin, tai se on varmaan se, joka seuraa eniten, että jos meillä uutisoidaan loukkaantumista, niin siellä varmaan uutisoidaan kaikki plus loukkaantumiset. Kyllä. Hyvä, hyökkääjät. Yksi lempparini, jonka valitsin joukkueeseeni, Macklin Celebrini. Sitten Anthony Cirelli, Sidney Crosby, Brandon Hagel, Bo Horvat, Nathan McKinnon, Brad Marchand, Mitch Marner, Connor McDavid, Braden Point, Sam Reinhart, Mark Stone, Nick Suzuki ja Tom Wilson. Aivan hirveä. Onko tämä All Stars-joukkue vai onko tämä Kanadan maajoukkue? Ei tuossa ole mitään järkeä. Ei mitään järkeä. Ja sitten siellä on niinku muutama tommonen Cirelli esimerkiksi. Siis niin, se voi olla suurelle yleisölle vähän tuntemattomampi. Siis sanotaan tämmöiselle perusleijona-fanille. Mutta sitten se, että moninkertainen Stanley Cup-mestari ja Tampa Bayn tämmöinen niinku kivijalka, siis 3. sentteri, alivoimapelaaja, ja se on haettu tonne just sitä varten, että se on sitten siellä, kun pitää seistä päällä ja niin. Suomen Lindelinä, niin se on sitten siellä. Mutta jos me puhuttiin, että Suomella on, niin kuin, voi olla vaikeuksia maalinteon kanssa, niin mitä sä veikkaat, onko Kanadalla maalinteon kanssa vaikeuksia? Veikkaan, että ei ole. Mä veikkaan, että Kanadan iso vaikeus on se, että miten ne laittaa ne hyökkäyskolmikot kasaan. Että niin kuin Macklin Celebrini on kuitenkin 19-vuotiaana kautta aikojen nuorin kanadalainen, mä en tiedä, onko se pelaaja vai hyökkääjä. Se Schaefer olisi mennyt vielä ohi, kun se on 18-vuotias. Mutta eikö se ole kanukki? Eikä jenkki. Niin just. Mä mietin, että myös mun sekaisin. Niin ottaako ne Celebrinin siihen niin kuin top 6 vai joutuuko se pelaa top 9? Niin, sehän vähän riippuu, että millä tavalla tässä mennään. Että mennäänkö ne kuumat pelaajat edellä vai mennäänkö sitten niin kuin kokemus edellä? Kyllä mä itse näkisin sen siis, kun toi Nova Scotian kolmikkohan pelaa luultavasti yhdessä. Eli siis Crosby, McKinnon ja Marchand. He on kaikki samalta alueelta. Mä oon ymmärtänyt, että McKinnon ja Crosby treenaa kesät aina yhdessä, ja Marchand on niinku ollut ymmärtääkseni nyt messissä, mutta nehän oli pyytänyt viime kesänä Celebrinin myös treenaamaan siihen. Niin, että olisiko se niinku? Niin, että voisiko se olla siinä, mutta mietipä sitä, jos meillä olisi siis McDavid ja Celebrini, ja sitten siihen joku 3. Niin. Pedardi. Niin mä näkisin niinku sen, että voisi sekin olla ihan makea. Mun mielestä nämä on ihan sama, sä voit vetää vaikka hatusta mun puolesta nämä hyökkäysketjut, niin se on silti aivan älytön. On. Se ei tule jäämään maalinteosta kiinni. Ja kyllä mä sanon, niin kuin, että vaikka McKinnon on tällä hetkellä ehkä niin kuin paperilla maailman paras pelaaja. Niin kuin siis silleen, mutta McDavidhän on sit taas lentää sen jäällä. Mutta tämähän on edelleen tähän Crosby-joukkoon. On, ja Crosbyhan tulee olemaan se. Joo, kyllä. Joo. Ja sitten, onko McKinnon ja McDavidilla aat? On, ja sitten eikö ne ole nykyään kolme? Onko siinä niin 3? Mun mielestä NHL on nykyään 3, joo. Niin sitten olisiko siellä joku, tiedätkö, Drew Doughty? Varmaan on, ihan hyvin mahdollista. Hyvä. Sitten siirrytään Kanadasta. Toki tuolla on pakko sanoa vielä tämä Tom Wilson. Aika yllätysvalinta, mutta tulee tuomaan kovuutta. Joo. Niin se menee varmaan siihen Cirellin ja sitten Brandon Hagelikaan ehkä. Joo, no luulisin todennäköisesti näin. Ja se mitä mä itse asiassa kattelin, kun mä aloin miettiä, että Tom Wilsonista tuli mieleen, että täällähän pelataan tietysti IIHF-säännöillä, joten tappelut ei ole sallittuja. Ja sitten myöskin niin kuin esimerkiksi tietyt taklaukset vaikka niin kuin numeroon,
Joo. mitä NHL:ssä katsotaan läpi silleen, että jos sä käännät sen selän, niin se ei olekaan selässä taklaaminen, mutta kun pelataan IIHF-säännöillä, niin sitten se onkin selässä taklaaminen, ja Kyllä. se on ulosajo. Niin on, ja sitten täällä on kaikki samanlaisia, että katsotaan tarkemmin ne koukut, kaikki, siis sehän on paljon tarkempaa se peli. Kyllä. Niin se voi olla näillä tällaisilla rymistelijäpelaajilla, voi olla vähän vaikea ottaa jopa haltuun välillä, koska sehän tulee aika selkärangasta, kun sä meet. Et ainakin mun olisi vaikea kuvitella, että siinä otetaan huomioon, tai totta kai sitä painotetaan ja otetaan huomioon, että tulee helpommin, mutta tietyt liikkeet tulee vaan sieltä jostain selkärangasta, takaraivosta. Lihasmuisti. Niin. Niin, Wilsoni pelaa ekaa kertaa Kanadan maajoukkueessa. Se ei ole päässyt pelaamaan koskaan edes missään siis niin kuin nuorten maajoukkueessa. Oh, okay. Ja se on kuitenkin nykyään Washington Capitalsin kasvot jo, vaikka niin. Ovechkin on siellä vielä. Sehän tulee olemaan siis sen joukkueen kapteeni heti, kun Ovechkin lopettaa, mikä ehkä olisi jo aika lopettaa nyt, kun on katsonut niitä sen säälittäviä seisoskeluja siellä. Niin Wilsonin olisi pitänyt päästä, sä oot ihan oikeassa siinä, se pitänyt ehkä, hänen paikka olisi ehkä ollut siellä Four Nationsissa. Niin, ehdottomasti olisi enemmän kuin täällä, niin. Mutta olisiko siinä mahdollista sitten niin kuin tällaiseen käy härkkimässä ja saa siitä ylivoimaa sitten itsellensä? No en tiedä, niin. Mutta kova, Kanada on ehdoton suosikki voittaa olympialaiset, varmaan niin kuin siis vedonlyöntisivustolla. On jo, ja jos me puhutaan, vaikka mäkin heitän Ruotsiin, mä ehkä puhun tällaisesta vähän yllätyksestä aina, tykkään heitellä sellaista ja sitten olla silleen, mitäs mä sanoin, mutta kyllähän Kanada on näistä kovin mun mielestä. On, joo. Mutta USA. Tulla. Maalivahdit. Connor Hellebuyck, Jake Ottinger, Jeremy Swayman. Siitä on varmaan se tämän kisojen paras maalivahtikolmikko. Ihan ehdottomasti. Kuka pelaa? No, tässä on se mielenkiintoinen, että Ottingerhan on pelannut mun mielestä huonosti nyt, kun mä oon katsonut Dallasin pelejä. Mutta se pelaa siis silleen. Ja nyt mä en tiedä, luin tänä aamuna töihin tullaessa, että Dallas voisi olla jopa valmis treidaa Ottingerin, mikä musta kuulostaa ihan crazyltä. Että jos ne saisi sille jonkun kovan palan, no haluaisiko ne mieluummin jonkun ton kuka on kova pala niin kuin siis, myynnissä? No esimerkiksi tämä New York Rangersin tämä, mikä tämä Sesterkeni vai? Ei veskari, vaan hyökkääjä. Tämä venäläinen nyt. Niin, että ne niin kuin, ei ottaisi siihen maalivahtiin tilalle. Okei. Niin Panarini vai? Niin, Panarin, niin. Okei. Mutta en mä siis tiedä tämmöisen valuu, mutta sehän on ihan crazy oikeasti. Tuo on kuitenkin tommonen franchise-veskari. Niin kuin, mutta Hellebuyck varmaan aloittaa, mä sanoisin. Niin, mä luulen kans. Ja olisiko Ottinger sitten niin kuin 2 ja Swayman, niin se 3. Joo. Niin. Mennään sillä. Puolustajat. Brock Faber, Noah Hannifin, Quinn Hughes, Jackson LaCombe, Charlie McAvoy, Jake Anderson, Jacob Slavin, Jack Werenski. Siinä on varmaan kisojen niin kuin, ehkä paras pakisto, mutta siis onhan tuossa siis silleen farsseja, että sieltä puuttuu aika hyvät jätkät kuitenkin, niin kuin hyökkäyspään jätkiä. Eli sieltä puuttuu esimerkiksi tämä Montrealin nuori taikuri, sanoisi nyt taas tökkii. Hudsoni. Niin, kyllä mä olisin Hudsonin ottanut sinne. Sitten tämä Adam Fox, kun se on New Yorkin pakki, erittäin hyvä tämmöinen takuuvarma puolustaja, myös osaa pelaa hyökkäyssuuntaan, niin tässä oli vähän mielenkiintoinen tämä, kun sieltä tuli tämä loukkaantuminen, niin tämähän tuli tämä Jackson LaCombe taas tulee just sinne nyt uutena. Joo. Mutta on kyllä, on se silti hyvä, vaikka sitä miten päin pyörittää, mutta mun mielestä niin kuin nimilistani jää Kanadalle. Pakeissa? Niin. Eikä jää. Eikö? Quinn Hughes voittaa yksin. No se voittaa. No on siellä Keilmakar kyllä. Niin. No joo, oot oikeas, joo. Mutta no, se nähdään, miten tämä lähtee. Hyökkäjät. Matt Boldy, Kyle Connor, Jack Eichel, Jake Kuznetsel. Gentsel. Joo. Tuli vähän tuolla Niilo. Clayton Keller, Jack Hughes, Auston Matthews, Brady Tkachuk, Matthew Tkachuk, Tage Thompson. No tää hävii niin kuin ihan 80-20 Kanadalle. Niin. Onhan tossa niinku huippuja, mutta kuka näistä on ollut niinku älyttömässä vireessä? No Tage Thompson varmaan Buffalossa on ollut ihan ok, mutta Mut muuten? No ei, Tkachukithan on semmoisia niinku, siis tämmöisiä sielupelaajia, mutta eihän ne mitään semmoisia välttämättä ole semmoisia niinku McKinnon, McDavid, että ne tiedät sä yksin vaikka sit voittaa sen peli. Niin, kuitenkin jos puhutaan siitä
Kanadasta, että siellä on se Crosby, mikä on pelannut hyvin. Siellä on McDavid, McKinnoni, sitten Celebrini. Niin täällä on, Austin Matthews. Niin kuin sellaisia älyttömiä nimiä. Mutta hyvä joukkue tämä on joka tapauksessa. Rima vaan ehkä nostettiin Kanadan kohdalla niin korkealle, että mun on vaikea innostua. Kyllä. Ja sitten mun mielestä niin kuin, se pitää myös ymmärtää, että Kanada on niin kuin jääkiekon se emämaa niin sanotusti. Ja sitten siinä on niin kuin jenkit hyvänä kakkosena. Ja sitten me Euroopan pienet, Suomi, Ruotsi, ponnistetaan täältä. Venäjää ei voida unohtaa silloin kun me ollaan oltu vielä vaan ajatuksia meidän isän kivespusseissa, niin tietenkin tämä Neuvostoliitto oli uskomattoman kova niin kuin joukkue kaikissa kisoissa. Antoi kyytiä myös Kanadalle, mutta ei voi mitään. Kyllähän se Kanada on niin kuin paperilla ainakin aika ylivoimainen. On, mutta kaikki on mahdollista 50-50. Kyllä, mutta nyt tämä mielenkiintoinen huomio, mitä taas sitten niin kuin tälleen perusjantterin on vaikea ymmärtää, niin NHL:n maalipörssin kärkinimistä vain 2 valittiin olympialaisiin. Ja he ovat Nathan MacKinnon ja Connor McDavid. Yli 30 maalia rikkoneet Cole Caulfield, Jason Robertson ja Alex DeBrincat ovat ulkona Yhdysvaltojen joukkueesta. Ja Kanadan joukkueesta maalipörssin nelosena oleva Morgan Geekie ei mahtunut Kanadan joukkueeseen. Mitä ajatuksia, että top 6 vaan 2 pelaajaa, MacKinnon, McDavid, mahtuu olympiajengeihin? Niin, se on kyllä erittäin mielenkiintoinen niin kuin kysymys. Mistä se kertoo? No muistaakseni jompikumpi näistä valmentajista sanoi, että että jos pelaajat valittaisiin silleen, mitä pistepörssi sanoo, niin eihän häntä tarvittaisi täällä ollenkaan. Niin kai se, puhutaan tästä ikuisesta roolituksesta, niin kertoo siitä, että ei vaan löydy roolia näille äijille. Mutta on se älytöntä, että ei löydy roolia niin kuin pistepörssin ykkösille. No ei, ja siis niin kuin jonkun datalaskurin mukaan Jason Robertson on siis, onko se viimeisen vuoden vai tyyliin viimeiset 2 vuotta, niin jenkkien tehokkaan pelaaja. Niin se ei ollut Four Nationsissa, eikä se ole olympiajoukkueessa. Mistä tämä johtuu? Onko se pelaajatyyli vai onko sillä joku juttu sen valmentajan kanssa? Niin, vai jotain mikä ihme? Niin. Mutta on kyllä erikoinen, että Robertsonia ei ole valittu mihinkään näistä. Tai toi niin kuin Caulfieldhan oli Montrealissa, niin todella tämmöinen clutch-pelaaja, että onko sillä tyyli 4 jatkoaikamaalia tällä kaudella pelkästään. Niin, ja kyllä. Se on semmoinen jätkä, että se taikoo niitä niin kuin, kun Montreal tarvitsee sen maalin, joko tasoittaakseen tai voittaakseen pelin, niin se on aina se jätkä, mikä nousee esille. Kyllä. En voi kyllä käsittää tätä hommaa. Et silleen niin kuin Suomessahan edelleen, jos mietitään tätä niin kuin joukkueita, käyty läpi, niin Suomessahan on kaikki kärkinimet. Niin on. Siis aika pitkälle saa mennä ennen kuin ottaa niin kuin seuraavan, mutta pitää muistaa, että meillä on myös aika paljon vähemmän pelaajia. Kyllä. Mutta esimerkiksi niin kuin nyt sitten joku Joel Kiviranta niin teki vasta kauden toisen maalinsa tyyliin, mutta on mukana. Ja sitten mun mielestä on hyvä pala Suomen joukkueeseen kuitenkin. Niin. Mutta se on erilaista näköjään eri mailla tämä valinta. Mutta mentäisikö viimeiseen, onko tämä jo jatkoerä, mutta käytäisiin vielä läpi toi Suomen ensimmäinen vastustaja. Aletaan vähän fiilistelemään. No anna tulla. Haluatko tähän jonkun tämmöisen? Haluan, ehdottomasti. Haluatko niinku erän lopun vai jonkun muun? Erän loppu ja otetaan sitten. Noniin, otetaan sitten tohon vihellys ja otetaan tuolta oikein tommonen yleisöä sytyttävä taklaus. Tom Wilson lähestyy laitaan ja iskee. Ei kyllä se. Joo. Joo. Eli tosiaankin Suomen miesten maajoukkueen ensimmäinen ottelu käydään ensi viikon keskiviikkona 11. päivä kello 17.40. Slovakia-Suomi. Ja Slovakiahan on tietysti, ollaan pelattu monta kertaa vastaan, mutta maalivahdit, mä aiheutin itselleni tässä sellaisen miinan nyt, kun alkaa nähdä. Mutta voidaan nauttia tästä mun lausumisesta. Samuel Lavai, Adam Gajan, Stanislav Skorvanek. Joo, kuulosti hyvältä. Iowa Wild, University of Minnesota ja Mountfield HK on näiden joukkueet. Kertooko sulle kukaan näistä mitään? No ei kyllä kerro kukaan mitään noista, mutta eli siellä on yliopistopelaaja ainakin, ja oliko se toinen joku yliopistojoukkue, vai oliko se peräti joku Iowa Wild.
olisiko AHL-joukkue? Olisiko se AHL-joukkue? Mä luulen, että AHL-joukkue. Joo. Ei sano mitään, varmaan yksi sellainen, en tiedä. Toki näissä kisoissa on aina se mahdollisuus ja aina nousee joku maalivahti, ketä ei tunneta. Niin nousee. Joka onkin yhtäkkiä se muuri. Niin, ja nousee sitten seuraavan vuoden NHL ja sitten tippuu takaisin. Näin se vaan yleensä menee. Joo. Niin kuin. Mä muistan siis, musta tuntuu, että jossain kohtaa niin Sveitsillä oli aina semmoinen maalivahti, varsinkin jäämäkisoissa, että se seisoi vittu päällään siellä ja se torjuu kaikki. Vaikka se meni oikeasti juottaa huikkaatu vaihtoaitiosta, niin se torjuu. Niin, kyllä. Se on just näin. Puolustuksesta löytyy jo pari. Tuttu nimeä. Joo. Ekana Peter Seresnak, Erik Sernak, Tampa Bay Lightning. Joo. Martin Fehervari, Washington Capitals, Martin Gernat, Mikael Ivan, Patrick Koch, Martin Marincin ja Simon Nemec. Hänhän pelaa... New Jersey Devils. Okei, no niin. Eli sieltä löytyy 3 NHL-pakkia. Sitten on Martin Gernat on Lokomotiv Jaroslavin pelaajia. KL. Sitten on Oserle Trinec, en tiedä, Billy Tykri Liberec, en tiedä sitäkään, mutta 3 pakkia kuitenkin. Joo. Ja noi on tommosia niinku, siis tälleen perus NHL seuraavalle fanille, niin kuitenkin semmosia nimiä, että ihan tuttuja nimiä. On, kyllä. Eli ei mitään niinku, tiedätkö, jämäpakkeja. Ei todellakaan, vaan ihan silleen oikeasti ei syö poppareita joka toinen matsi, vaan ihan pelaajia. Persi sanoi, että ei mitään Nikolas Matin palaajia, mutta miksi mä heitän oman pelaajan niin. Kyllä. Sitten hyökkäät Peter Shehlarik, Dalibor Dvorski, Marek Frik, Hirvik, Libor Hudacek, Milos Klemen, Adam Liska, Oliver Okuliar, Martin Pospisil, Pavel Regenda, Adam Rusicka, Jurav Slavkovski, Matus Sukel, Samuel Takash ja Tomas Tatar. Onko tossa silleen, niin kuin, että mä koitin hakea, niin Slavkovskin tunnistaa, se on Montrealin jätkiä, mutta onko siellä muita NR-hyökkäjiä? Sitten on Martin Pospisil, Calgary Flames. Ei soita kyllä mulla ja kelloja. St. Louis Blues, Dalibor Dvorski. Okei. Dvorskin mä oon kanssa joskus kyllä kuullut. Ja Tomas Tatarin mä oon kuullut. Tuo Regendan nimen muista, mutta se johtuu vaan siitä, että se on niin hauska. Joo. Pavel Regenda tosiaan, San Jose Sharks. Jaa, okei, no niin, sitten. No onhan siellä sitten useampi NR-jäijä hyökkäämässä. On, 3. Mutta kyllä, ei kun 4. Mutta Slavkovski, Regenda, Pospisil ja sitten toi Dvorski. Mutta kyllähän tässä toi Slavkovski on varmaan se ykkösnyrkki. Joo. Ja pelannut äärimmäisen hyvin Montrealissa. Ihan ykköstykki. On pelannut, mutta se pelaa tosi hyvien jätkien kanssa. Eli tässä varmaan näkyy hänestä se, että onko hän semmoinen play driveri. Niin kuin, että kun Rantastahan vähän palataan meidän Mikkoon, mutta se, että puhuttiin, että onko se vaan niin hyvä, kun se pelaa Makarin ja McKinnonin kanssa. Onhan se nyt näyttänyt kuitenkin, kaikki muistaa viime kauden pudotuspelit ja se, että se niin kuin yksin tai single-handedly tavallaan tiputti Coloradon sitten siinä Game 7:issä. Niin kyllähän se, niin kuin, ja sehän teki ne maalit vähän niin kuin väkisin. Niin no. Eli pystyy semmoiseen, pystyykö Slavkovski siihen, niin se nähdään nyt oikeastaan olympialaisissa. On niin, mutta jos mennään tähän peliin, mikä on tulossa, se ensimmäinen peli yli viikon päästä, niin faktahan on se, että tätähän ei voi häviä. Ei tietenkään. Tässä pitää ottaa niin kuin saman tien kaikki pois. Ja tämähän peli todennäköisesti me pyritään kuitenkin lähteä kiekkokontrollin kautta, eikä lähdetä peruuttelemaan. Niin miten sitten, että kuitenkin jonkun pitää olla takkina tuolle Slavkovskille? Koska ne tulee vetää todennäköisesti sitä, että ne yrittää niinku puolustaa ja sitten lähtee siitä. En tunne Slovakian pelitapaa, mutta voisin kuvitella näin. Vaarallinen vastaiskujoukkue, veikkaisin. No juuri näin, juuri näin. Niin sitten, että tällaiset jätkät pystyy yksin ratkaisemaan näitä pelejä. No se on totta. Niin. No olisiko se sitten Lundeli ja Luostarisen Heiniä niin kuin rouhii sitä vastaan. Ne kuitenkin sitten, mä en tiedä miten paljon Florida ja Montreal pelaa niin kuin peruskauden aikana vastakkain, kun eikö ne pelaa eri tuolla niin kuin divisioonassa, mutta ne on nuoresta iästä huolimattaan niin aika kovia niin kuin noita ykkösnyrkkejäkin vastaan ottanut, niin en usko, että niillä puntti ainakaan tutisisi. En mäkään usko siihen millään, mutta
Mun mielestä on parempi, että me aloitetaan tästä joukkueesta kuin Italiasta. Tai Ruotsista. Siis siis tämähän on niinku, eikö tässä mene niin, että Slovakia, Ruotsi, Italia? Joo. Niin käytännössä se, että jos Slovakiasta saadaan vaikka se tiukka 3-1 tai 5-2 voitto, sitten Ruotsi voi vetää meitä dunkkuun. Ihan todennäköisesti vetääkin. Niin, kyllä. Niin sitten se, että sit Italialta tavallaan se pieni itseluottamusboosti toivottavasti ei käy niin, että Puntti Tuutisia kun Jalonen on siellä. Mä jotenkin jaksa uskoa, mutta siitä huolimatta, niin sitten lähettäisiin jotenkin niin kuin edes hyvällä fiiliksellä niihin pudotuspeleihin. Et ei tämä on ihan ok järjestys meille mun mielestä. On, ihan ehdottomasti. Tämä on melkein paras, mitä voi niin kuin tulla. Näin mä itse sanoisin. Kyllä. Että sillä viimeisellä pelilläkään niin kuin ei ole sitä isoa peliä. Se Ruotsi-peli on se iso peli joka tapauksessa, mutta tämä on toiseksi isoin peli, mutta mä haluaisin nähdä sen nimenomaan, mistä mä puhuin siitä maalinteosta, että tätä joukkuetta vastaan ja Italiaa vastaan me lyödään, että me voitaisiin mahdollisesti jopa olla se paras lohko 2. Niin, että tavallaan saataisiin maalierot ja... Niin, Joo. koska sehän on ekana siinä. Ai se vaikuttaa No pisteet on ensin niin. ja sitten sen jälkeen on maalierot. Niin. Joo. Niin. Että jos koska niillä muissa lohkoissa, kun muistat, kun käytiin, niin niissähän on niinku paljon jopa tasaisempi se. On. Niin, että siinä on vaihtoehto, mutta sitten se vaan niinku pitää jotenkin lyödä urku auki. Uskalletaanko siellä lyödä urku auki? Niin, just tämä. Koska mitä enemmän hyökkäät, niin sitä enemmän se jää se pakisto auki. Kyllä. Mutta en mä perkele, mä haluaisi pelkää taas Slovakia. Niin en mä pelkää. Niin. Mä vaan niinku enemmän haluan sitä, että just kun se, että jos lähdetään hurlumheitä vetää täysin ja sitten tämä on todennäköisesti vastahyökkäysjoukkue, niin sinne jää niitä tiloja. Tai tulee jäämään, jos me lähdetään täysin. En tiedä, miten tämä menee, mutta mahdollisuudet siihen parhaaseen 2 on näitä joukkueita vastaan. Mutta ehkä mä eniten tässä huutelen sen maalinteon perään, että kunhan me saataisiin niinku heti ekas matsissa onnistumisia niinku laajalle. No top 6 pitäisi saada ainakin onnistumisia. Siis se olisi varmaan se tärkeä lähtökohta. Kyllä mä väitän, että sitten nämä syvyyspelaajat, siis 3-4 kentästä, niin ne pelaa sitä roolia tietyllä tavalla myös NHL:ssä, niin ne pystyy pelaamaan hyvän turnauksen myös ilman niitä vaikka isoja pisteonnistumisia. Niin, kyllä. Mutta me uskotaan, että tästä tulee voitto. No, olisiko tulosveikkaus vielä tähän totta kai. Mitä? Haluatko mä aloita vai haluatko aloittaa? Aloita sä. Mulla on numerot mielessä kyllä, mutta aloita vaan. Kyllä mä en muista mitä mä sanoin viimeksi, niin mä vedän tän ihan hatusta. Mutta nyt tällä puheella, niin mä uskon, mä vähän jotenkin tiedätkö silleen, että Suomi tuleekin raikkaana, Pennanen uskaltaa valmentaa, mä käännänkin posin kautta. Suomi voittaa 6-2 ja toi Sebastian Aho tekee hattutempu. Okei. No sä lähditkin semmoisella liikenteeseen. Joo. Mä sanon, että päättyy 3-1. Tiukka peli. Eli 2-1 on niinku, saadaan eka maali. Ja Joel Armia tekee sen. Oho. Joel Armia. Joo. Yllättävää. Sitten meillä on 5 ylivoimaa ja sitten me saadaan tehtyä se tuohon 2-1 sillä viimeisellä. Sen jälkeen Slovakia ottaa 3. erän lopussa maalivahdin pois ja Jura Slavkovski vetää rannarilla takakulmaa 2-1. Sitten peli on vielä jäljellä ja uudestaan saa pyörityksen aikaiseksi ilman maalivahtia ja Sebastian Aho tekee tyhjiä. Okei. Niin sä luotat siihen, että Sebastian Aho pelaa siellä niin viimeisellä hetkellä? Luota. Joo. Okei. Ei, kyllä mä tän nostan. Tää on todennäköisempi kuin 6-2. Sehän olisi niin kuin liian hyvä alku Leijonille. Niin ois. Siinähän menisi rotsit auki saman tien ja tulisi Ruotsin pyllypyykkiä. niin, kyllä. All right. Oliko se meidän Kultaleijonakästi niin jakso tässä? Joo, tää oli tämmönen tällä kertaa. Seuraava kerran me palataan sitten Slovakia-matsin jälkeen suoraan, eikö näin? Eikö me sitten lähdetä sitä tekemään ja siitä sitten viimeistään seuraavana päivänä Joo. pihalla. Toivottavasti jo saman päivänä. Mutta.
Joo, katsotaan miten aikataulu antaa myöten, niin Kyllä. mahdollisimman nopeasti. Ja ihmetellään. seuraavassa jaksossa käydään tietysti naisten leijoniin, miten on pelit mennyt ja ylipäätänsä miten Suomen joukkue olympialaisissa kaikissa lajeissa pärjännyt. Joo, toivotaan, että Suomi pääsee jotenkin niin kuin hyvin tähän niin kuin sisälle. Se yksi onnistuminen, miltä tahansa, mä väitän, että yhdeltä urheilijalta onnistuminen tai joukkueelta, niin se ruokkii myös sitä muuta, koska sehän on semmoinen yhteisö. Kyllä. Niin se olisi tärkeä. Mä uskon samaa. Ja oikein antoisaa olympiaviikon alkua kaikille ja muistakaa käydä IG:ssä kommentoimassa meille ja YouTubessa ja Spotifyssa kysymyksiä heittämässä. Joo. Ja jotain muita jaksohömpötyksiä. Kyllä. No niin. Kiitos, Janne. Kiitos, Samu. No niin, summeri vielä. Se on moro.